Hyvää huomenta, arvoisat katsojat, ja onnittelut maailman mestareille, jota tänään lähetyksessä on ilmeisesti. Mitäs mä saisin tämän? Noin, mulla oli vähän tuossa ahrasta. Ei ahdistanut vaan, mutta oli ahrasta. Joo, mukavaa maanantai-aamua. Huomenta vaan, Katja. Oliko kiva herää maailmanmestarina aamuun? Tai periaatteessa sä oot kattonut pelin, sä oot mennyt nukkumaankin jo maailmanmestarin. Joo. Kyllä tää on vähän näin. Vähän liikuttaa, niin nää ei pysy. Tuossa on vähän puhelimissa vissiin kulunut toi C-liiti, mutta ei se mitään. Tällä nyt mennään. Huomenta vaan, Kepe. Joo, tuli katsottua finaalia. Kyllä vaan. Kyllä tuli katsottua. Sen takia tässä on vähän niin kuin puusta pudonnut vielä näin aamusta, mutta aika myöhään toi meni, mutta aamulla herätys 5.30 oli tänään suurin piirtein, eli ei tässä monta tuntia nukuttu. Mutta mulla on se hyvä, että mä voin tuossa käydä vähän reenailemaan ja sitten vetästä päiväunet, niin ei se nyt mikään ongelma sinänsä ole. Ja tänään aamujuomana on jälleen kerran Vesa Keskisen sihilimoonadia, missä on vähän hiilihappoa, niin tämä on erittäin, mun mielestä ehkä parhaita näitä limuja tällä hetkellä. Toki Hartwallin Jaffaa, mutta kyllä tämä hyvänä kakkosena menee tämä. Sopii näin aamusta hyvin. Joo. Katja sanoi, että aika hurjaa, kun Leeso, että joku sakuttaa, kun Suomi voitti. En ymmärrä, miten se firmalle pitää kostaa, jos itse menee överit. Sakuttaa. Tarkoitatko se, että saikuttaa, eli ottaa sairaslomaa? Juu, eli sairaslomaa ottaa. No niin, se on vähän. Kyllähän sen toisaalta Katja ymmärtää, jos joku on oikein innostunut jääkiekkoon, juhlinut tuolla ja mennyt yöhön, niin ei se työkykykään paras mahdollinen ole, niin en mä nyt pidä hirvittävän pahana sitä, jos ne on poissa. Miten tämä nyt ei tämä peitto mene pois kuvasta? Ei se mene vielä. Eli toisaalta se on ihan hyvä. Kepe sanoi, että sama täällä vaikka työpäivän tänään muutamalla yöunilla. Katja sanoi, että sit pitää ottaa palkaton vapaa. Mites Katja on näin pahalla tuulella, vaikka on herännyt maailmanmestarina tai mennyt nukkumaankin? Mites Katja on näin tiukkana tänään? Kyllä mä sanoisin sillä tavalla, että jos Suomi voittaa maailmanmestarin, niin kyllä sitä voi yhden päivän olla vaikka keinotekoisesti sairaslomalla. Ulkomaillahan se on normaali, niillähän menee viikko, kun ne juhlii jotain. Taas toi on kuvassa. Haittaako se nyt mitään? En mä. Se vähän pistää tuolta kulmasta vaan. Kerppeen sanoo, että huomenta kova peli maalivahti ottelu. Katja sanoo, mä oon yrittäjien puolella. Seppo kysyy, että koskeeko muita lajeja. Niin en mä osaa sanoa. En minä tiedä. En minä osaa sanoa, Seppo. Kyllä tuo jääkiekko on Suomen kansallislaji, niin se on ehkä eri juttu. Kyllä se vähän toinen eri juttu kuin joku tikaheiton maailmanmestaruus tai joku muu. Vaikka hienoja lajeja sinänsä, mutta Katja on yrittäjien puolella. No joo, en mä sano tuolla ehkä mitään. Jokaisella on oma mielipiteensä, mutta en mä nyt tiedä, onko se paha asia, jos on mennyt vähän juhlintaöveryksi. Sitten on niin kuin pois työpaikalta ja periaatteessa sairausoman paikkahan se on, jos on valvonut koko yön.
silloin hän ei ole työkykyinen. Mutta ei onneksi ole minun päätettävissä, eikä se mua koske näin eläkeläisellä, niin tämmöiset työläisten ongelmat ei ne paljon meikäläistä koske. Kerppeli sanoi, että joo, lakiin pitäisi lisätä kansallinen vapaapäivä aina mestaruuden tullessa. Aika hyvä idea, Kerppeni. Suomen jääkiekkopelaajat, niin jos voittaa maailman mestaruuden, niin kansallinen vapaapäivä. Tänäänhän muuten, just tänään on tuo kansanjuhla kello 18.00, niin mites Katja sitten se huominen työpäivä? Eli nythän on semmoinen, kun on voitettu nämä juhlat ja sitten juhlittu ja sitten varsinainen kansanjuhla on tänään, niin kai sielläkin tulee vähän tukajuuri kipeäksi. Mites me se, meneekö sitten jo Katja ihan överiksi, jos on 2 peräkkäistä vapaa päivää? Jos hyvä DG-raportti saada Norjan, onko Norja juhlinut pronssia tänään? DG-raportti Norjasta. Mutta kyllähän Suomi oli hyvä näissä kisoissa, se on vaan niin kuin myötettävä. Itse olen hyvin kriittinen aina, että pitäisi olla niin ylivoimainen, mutta Katja sanoi, siitä saattaa työnantaja ottaa herneet, mutta työnantaja on Katja monenlaisia. Työnantaja on hyvin monenlaisia, ettei se siitä varmaan. Mites Katja sitten, kun meillä on työttömiä, jos he juhlivat tätä Suomen voittoa 2 päivää, niin pitäisikö työttömyyskorvaat niitä päivillä keskeyttää, koska he eivät ole työmarkkinoiden käytettävissä, kun he juhlivat Suomen jääkiekkojen voittoa? Mitäs Katja tähän sanot? Pitäisikö pistää korvaukset poikki, kun Suomi voittaa? Kerppeni sanoi, että kansallinen vapaapäivä, kun Suomi voittaa, niin pitäisikö työttömät 2 päivää ottaa pois lorvikorvauksista, kun Suomi voittaa, kun tietää, että ne juhlii sitä voittoa. Nämä on hankalia asioita. Joo, kyllä Sveitsi oli hyvä. Se oli kyllä hyvä. Eli se oli 3. kerta jo vai 4, kun Sveitsi mitaliperissä hävisi. Ja Sveitsi ei ole saanut mitaliperissä oikeastaan maalejakaan pahemmin. Että kyllä niin joku semmoinen niin kuin peikko on siellä. Kyllä Sveitsillä oli tuossa hyviä paikkoja, mutta kyllä Suomi oli parempi kuitenkin. Mutta oli siis Sveitsilläkin paikkansa, että ei voi sanoa. Sveitsillä oli ehkä se paljon vaikutti tuossa, että ne pelkäsi niin paljon tappioita, että pelastui tasapeli. Kerppeni sanoi, että Norjassa on kovat juhlat. Timpuri oli yöllä herätetty rakentamaan juhlalava. Joo. Vähän meinaa flunssaa tässä pukkaa vielä. Tai en tiedä, onko tämä flunssaa, tai ehkä allergiaa. Nyt on niin paljon siitepölyä ilmassa. Mutta joo, eihän tämä siis, jos näin miettii, niin eihän tämä kultajuhla sillä tavalla tunnu samalta kuin 95, kun tuli se. Sehän oli kova juttu silloin. Silloinhan Suomi melkein pysähtyi, kun tuli tämä 95. Mutta ei tämä nyt enää tunnu samalta. Oli 5. maailmanmestaruus, niin ei se tunnu. Sitten on olympiakulta ja muuta. Niin. Mutta kyllä tuossa oli Sveitsilläkin paikkaansa. Se on minun mielipiteeni. Huomenta vaan Texas. Texas sanoi, että oli ihan melkoinen finaalipeli, mikä ratkaisi. Se ihan ehkä pikkasen säälliksikään Sveitsiä, etenkin hänen hyökkäjänsä Niedmayerin, jolle tämä oli 5. hävitty finaali. Joo, toihan oli siis dramaattinen kaiken kaikkiaan toi Suomen maali, kun mietittiin, että se Helenius kiersi sieltä ympäri ja ampui ja saman tien siihen törmäsi 2 Sveitsin pelaajaa, jotka meni laitaa vasten. Niin oli niin kuin jostain elokuvasta niin sanotusti. Huomenta vaan Kai Mikael. Hän on nukkunut hyvin ja pitkään,
koskaan ollut jääkiekkokiihkoilija, en ole laumastellut, vaan individualisti. Joo, en mäkään siis mikään kiekkokiihkoilija, että mä oon tämmöinen aika maltillinen seuraaja. Mutta pitää muistaa, että mun nämä pelit on mennyt aika hyvin. Eli Eli mä oon pelannut 5 peliä olen pelannut jääkiekkopeleihin. Eli tässä on nyt tää pitkä veto. Mä pelasin tasapeliä ja 29-60 tällä tulee. Ja tässä on sitten tää toinen. Sveitsi-Norja 6-0. Sekin piti paikkaansa. Se on 30 tollakin lapulla tulee. Niin en ole jääkiekkokiihkoilija, mutta mä pelasin nyt näin. Ja sitten se 3. peli oikein, että mulla meni 2 4 euron peli menee pieleen, mutta nämä kaikki isommat pelit, niin kaikki on onnistunut. Siinä mielessä voi sanoa, että olenko mä jopa jääkiekkotietäjä. Eemelin raporttihan tähän vaati aamusta heti, että pitäisikö mun lopettaa Englannin jalkapallon katsominen ja keskittyä vain jääkiekkoon vaan. Katja sanoi, että veikkaa, että ensi vuonna Sveitsi voittaa, eikö niille piisaa jo toi 3 peräkkäistä hopeeta. Niin, jos Sveitsi pääsee loppuotteluun, Katja, siihen on vielä pitkä ja kivinen tie. Eli kyllä se ei sinne vaan niin mennä, että mun mielestä Sveitsi ei ensi vuonna ole mitalipeleissä. Eli 3 peräkkäistä käynyt näin, niin kolmas kerta toden sanoo. Sitten ne toteaa, että ei meistä ole tähän hommaan. Kerppeli sanoo, että Ruotsi on taas kova ensi kaudella, jos Venäjä pelaa, homma vaikeutuu. Niin, mä en tiedä sitten, miten Venäjän peli niin voisi käytännössä toimia, koska Venäjällähän ei ole niitä kansainvälisiä pelejä nyt ollenkaan. Se on kyllä semmoinen, mitä vaatii, että tonne kärkeen pääsi. Vähän niin kuin tuo Norja, kun se rupesi saada näitä niin kuin kansainvälisempiä pelejä, niin sehän noussut taso hirveästi. Norjakin oli muuten mun mielestä aika hyvä. Niin 202.30 Suomessa. Katja, sä oot Venäjä ei saanut lupaa ensi kaudelle. Niin 2030, onko se Helsingissä sitten toi 2030? Mikähän on paikkakunta sitten? Olisi se aika olla välillä Helsingissä, on se Tampereella jo ollut ihan riittävän monta kertaa, niin olisi se aika. Katja sanoi, että joo Helsinki, no niin. Ja kyllä tuo on hyvä tuo sihili. Eli tämän takia kannattaa kyläkaupalla keskisellä poiketa tämä sihi. Jaffa on ihan hyvä, kolakin menettelee, mutta tämä on sen väärti. Tämä on oikeastaan ainut, miksi kannattaa siellä poiketa. Ai Helsinki ja Riika, ai siis se on jaettu joo. Okei, en tiedä onko se hyvä vai huono asia. Minkähän takia se on muuten jaettu? Kyllä mielestäni se olisi yhdessä kaupungissa olisi ihan jees, mutta en mä tiedä. Jos miettii, että Riika, niin Latvian joukkue, mikä ei ole kyllä mitenkään loistavaa ollut, niin no pääsikään ne 4. välieriin, mutta kuitenkin. En mä tiedä. En osaa sanoa. Tuossa aina tuollaisessa pelissä, niin kun se voittomaalin tekijä, niin sitä tietysti korostetaan. Mun mielestä ehkä vähän liikaa. Kyllähän se on joukkuepeli. Toki olihan se ratkaisu maali ja muuta, mutta siinä muut pelaajat edesauttoi siinä. Ja kyllähän se oli koko joukkueen panos. Eli monesti peleissä niin liikaa korostetaan sitä maalin tekijää, kun joukkuepeliä. Monesti joukkuepelaajat vaikuttaa siihen, että sitä tilaa tulee sinne tehdä niitä maaleja. Tämä on mielenkiintoinen juttu kyllä. Suomalaiset haluavat tähtiä.
Ja tuossa muuten mietin, että eilen oli myöskin Suomi-Saksa jalkapallo. Sitten mä ajattelin, että mä katson sen tuloksen. Sitten mä ajattelin, että turhaan sitä periaatteessa katsoa, että se on varmaan 4-0 päättynyt. Niin sitten mä kuitenkin katsoin sen tuloksen ja mitäs kummaa, se oli päättynyt 4-0. Eli periaatteessa jalkapallossakin olisi tulosveto osunut, jos olisin pelannut. Jotenkin mä vaan ajattelin, että se varmaan on päättynyt 4-0 ja niinhän se oli päättynyt. Kerppeni sanoi, että Tampereella vaan paras halli ja Suomen jääkiekon koti. Vaikea kyllä näin fanina myöntää. No se on tottahan se on. Että Tampereeltahan se jääkiekko on Suomessa lähtenyt. Että se on vaan. Ja tamperelaiset joukkueet aika hyviä. Molemmat. Ei voi sanoa kaikki 3 KV, nyt vähän on rämpinyt, mutta onhan Tampereelta pääsarjassa iät ja ajat ollut noin 2 joukkuetta. Etteipä mistään muusta kaupungista taida olla, kyllä ei ole. Yhtäänkin oli HIFK ja Jokerit ja nythän se tilanne taas toistuu. Mutta onhan se Tampereen jääkiekkokaupunki. Katja sanoi, varmaan Helsinki sen takia, että voi suhailla lentokoneella tai laivalla Riikaan helposti. No pääseehän Tampereeltakin suoraan tuonne Air Balticilla Riikaan, niin suora lento on Tampereelta. Ei se nyt varmaan ole kyllä se juttu. Mä en usko, mutta mä luulen Katja siinä, että kun raha ratkaisee, kun pääkaupungissa on kisat, se tuo Suomeen paljon enemmän rahaa kuin Tampere kuitenkin. Vaikka Tamperekin tuo, mutta onhan Helsinki siis paljon isompi kaupunki. Eli sen takia raha siinä ratkaisee. Kerppeni sanoi, mutta MM-kisoja ajatellen Helsinki on pelipaikkana parempi, koska majoitus, joku Texas niin sanoi, että majoitus on toistaiseksi suurempi kuin Tampere. Niin, se on just näin, että raha ratkaisee tuossa. Ja en tiedä, onko siinä nyt loppupeleissä merkitystä. Kai siellä Norderfjordin kadulla vielä ei osaa kaukalon pistää pystyyn. Vai onko se mennyt siellä nyt niin huonoksi sehän on ikivanha halli siellä Helsingissä. Vai missä ne siellä pelaa? En minä tiedä. Voihan ne pelaa siellä Hartwall Arenallakin, vai mikä olikin nimeltään. Joo. Voi olla näinkin, en osaa sanoa tuohon. Veikkausarena, onko se Hartwall Arena nyt Veikkausarena? Enpä muista, taisi joku joskus mainita, että nimi on vaihtunut. Joo. Mikäs muuten ero tuossa on, Kerppeni, tuossa kapasiteetissa, että paljonko tuonne Helsingin jäähalliin mahtuu tuohon, tai se Helsingin jäähalli, vaan Katja laittoi, että se on Veikkausarena, niin paljonko sinne mahtuu katsojia paljon Tampereelle? Mikä siinä on se ero? Joo, se oli sitä sekoili ja alle Jalliks oli mukana siinä, mutta umpihomeessahan se varmaan kuitenkin on. Mutta kummassa on isompi kapasiteetti? Kyllä mä luulen, että Tampereella on isompi kapasiteetti, mutta se on pelkkään luuloon perustuva, ei mitään tiedetä. Ei tiedetä eikä osata tässä kohtaa. Mä luulen, että kyllä Tampereen voisi olla enemmän, kun se on niin paljon uudempi. Se on Veikkaus Areena, ei Areena. Okei, siitä on tingitty yksi E-kirjain pois. Siinä on 1 miljoona säästetty ennen, kun yksi E-kirjain on pudotettu nimestä. Ei tarvitse mainosvaloakaan laittaa, kun 1 kirjain vähemmän. 5 kirjainta, muuten olisi 6. Sähköissähän se tekee aika paljon varmaan.
Mutta mä en tiedä suomen kielestä sitten, onko tuo Areena kyllä kuitenkin vähänkin muun maan mukaan Areena suomalainen. Niin. Teekö sä että ainakin Googlen mukaan? Katja laittoi, että Nokia-areenan jääkiekko-ottelussa noin 12 700–13 400. Ja paljon sitten on tämä Veikkaus-areena. Ja sekin on areenan nimellä. Veikkaus-areena jääkiekko 13 349. No, on se aika tiukkaa kyllä. Mikähän vaihtelu tuossa Nokia-areenalla on 12 700–13 400. Siinä on kauhean vaihteluväli. Mutta Veikkaus-areenassa on selkeästi 13 349. No joo, tuollahan ei ole siis mitään merkitystä sitten kisojen kannalta, koska noin pieni ero tuossa on. Oho. Mutta on siihen pitkä aika tuohon 30 vuoteen, 4 vuotta. Tai no nyt on 2007, 2008, 2009. No joo, 4 vuotta suurin piirtein, kun loppuhuipennukset käyty. Mutta Euroviisuja en katso enää elämässä, ei kertaakaan, se on varma. Ja muistuttakaa, jos tästä yritän yhtään livetä, että mä pidän siitä kiinni. Mä oon niin pettynyt nyt Euroviisuissa. Eli semmoinen systeemi siinä, kun siellä aina naapurimaat niin äänestää toisia. Toki Suomihan lipesi jo nyt ryhmästä, mutta se ei ole nyt sinänsä mikään ihme, kun me tiedämme tätä Suomen Euroviisuporukkaa, mutta ei siitä sen enempää. Ei pilata lähetystä Euroviisuille. Mennään vaan jääkiekossa. Ja Kyllä mä oon tyytyväinen tuohon Suomen voittoon. Eli kuitenkin, että pelillisesti mä pelasin tasapelun ja se osui. Ja siitä mä olin likin varma tasapelistä. Tai olihan mä, kun mä pelasin sitä. Mutta se, että Suomi vei sen jatkoajan, se oli mun kannalta kaikkien paras ratkaisu. Eli Suomi voitti jatkoajalla. Sain pelin kiinni ja Suomi voitti, niin tupla ilo. Kun monesti jos pelaa niin peliä, niin pelaa vastustajaa, niin jos se voittaa on tyytyväinen, jos oma joukkue voittaa on tyytyväinen. Nyt tuli molemmat tyytyväisyydet. Katja, sä kyllä Suomen voiton ansaitsi. Ainahan paras ansaitsee sen, Katja. Kyllä voitot on aina ansaittuja, Katja. Ei voi sanoa, että kukaan ei voita kyllä ilman ansiota noin pitkiä pelejä. Eli kyllä siinä on aina ansiot siihen voittoon. Monet vaan tappiossa syyttää aina tuomareita, eikä ne huomioon kiinnittää, että mitä se kentällä tapahtuu muuten. Että ainahan peleissä on riski, että tulee vääriä tuomioita ja muuta, mutta ei se kokonaiskuvaa muuta kuitenkaan, että paras joukkue siellä aina voittaa. Ja voitto on aina ansaittu. Ai Kerppinen, sä en minäkään. Linda ei sinne toivottavasti toista kertaa enää. Niin. Todennäköisesti näin. Katesot alkoi kyllä pojat olla väsyneitä molemmin joukkueen. Joo, kyllähän toi on kova setti. Sanotaanko näin, että itteen pystyisi paljon paremmin pelaamaan. Mitäs Katja, sinä pystyisitkö paljon paremmin pelaamaan? Kaikkihan me pelattaisiin paremmin, kun me ollaan näitä sohvakatsojia. Niin totta kai me osattaisiin kaikki syötet ja kaikki tehdä paremmin ja luistella nopeammin ja niin edespäin, mutta kuinka paljon paremmin? Katja, en pysty. No, olethan sä antanut neuvoja kuitenkin noille pelaajille, että silloinhan sun täytyy olla parempi. Katja heityisi jo ekaan minuuttiin. No mä en pääse se pystyssä tuolta pukuhuoneesta kentälle.
Mutta kyllä mä voin sanoa esimerkiksi, että Granlundin voisi vähän paremmin syöttöjä laittaa, vaikka nythän se vähän onnistukin jo. Texas sanoi, että Konsta Helenosta oli siinä mielessä osuva ratkaisu, kun se sanoi kisojen aikana, että se on parempi pelaaja kokonaisuudessa kuin Kanadan nuori supertähti Marklin Celebrini. Tuossa muuten semmoinen juttu, että miettikääpä mikä polemikki Kanadassa tulee tästä, kun jopa pronssiottelu hävitään Norjalle, niin kyllä se muuten vähän niin kuin Kanadassakin tongitaan tuota asiaa, että miten tämä on mahdollista. Eli voi olla kova polemiikki Kanadassa kyllä näiden kisojen jälkeen. Seuraavissa kisoissa Kanada on paljon kovempi. Eli kyllä siellä käydään läpi tämä asennejuttu näin kanadalaisilla ja niin edespäin. Kanadahan oli 2 kertaa tiukili Norjan kanssa, eka kerran meni tasapeliin ja jatkoajalla voitti. Ja nythän kävi, kyllähän Kanada nousi hienosti lopussa taas, ja mutta Norja vei sen, eli nyt kääntyi asetelmat toistepäin. Eli Norjahan oli kyllä aika hyvä peli välipelassa. Se ainut semmoinen miinus oli tässä Sveitsiä vastaan tämä 6-0 tappio, mutta sinänsä mullehan se sopi tulosveto, ettei siinä mitään. Mutta muuten oli kokonaisuudessaan aika hyvä Norjalta panos. Kerppeni sanoi, että kummasti tuomaripeli on loppunut, kun Venäjä on poissa ottelussa. Oletteko pistäneet merkille? No joo, mä en ainakaan huomannut tuommoista. Että mun mielestä tuomareiden tekemiseen liikaa puuttuminen on huono, koska tuomaritkin tekee virheitä ja kyllä ne pääsääntöisesti hyvin noi hoitaa ja huomaa hyviä tilanteita, mutta ei ne kaikkiin näin. Eli mä sanoisin kyllä, että kyllä tuomarit on jääkiekossa aika hyviä. Eli en mä ole nähnyt siellä mitään semmoisia ylilöintiä. Oli siinä muutama semmoinen kohta, mistä olisi pitänyt ehkä puhaltaa ja mistä ei olisi pitänyt puhaltaa, mutta no esimerkiksi se, kun se Suomi sai 2 jäähyä, niin olihan siinä vähän sellainen, ehkä olisi vastustajakin pitänyt se Meijeri saada kuriin, mutta nämä on näitä pelitilanteita. Ja en mä nähnyt siinä isoja virheitä kuitenkaan tuli. No jos se peli olisi ratkennut siitä, niin sitten ehkä olisi ajatellut tuomaripeli, mutta en mä nyt sanoisi näin. Katja sanoi, että toisaalta Kanada ja Jenkit NHL-maita ei taida kiinnostaa kauheasti nämä kisat. Toikin on sitä vanhaa tarinaa, Katja, että kyllä nykyajan pelaajat on erilaisia. Että kyllä Kanadaa kiinnostaa maailmanmestaruus, koska se on näyttötilaisuus NHL-varaajille ja muille, tai yleensä, jotka NHL:ssä leipänsä tienaa, niin se on näytön paikka. Eli kyllä niitä kiinnostaa. Ja nythän Kanadalla oli ihan hyvä joukkue, ei sillä ihan paska ollut se joukkue. Mutta se oli vaan, että muillakin oli hyvä joukkue. Kerpesot joi varsit, kun oli vähän olympialaiset tällä kaudella. Kyllä niitä kiinnostaa. Se on vaan semmoinen asetelma, että jos Kanada häviää, niin niitä ei kiinnosta kisat. Tämä on mielenkiintoinen asetelma, aina sama. Eli jos vaikka Kanada ja Suomi pelaa loppuottelussa, niin silloin kyllä Kanada on kiinnostunut, mutta muuten niin jos Kanada ei pärjää, niin aina mietitään, että sitä ei kiinnosta kisat. Toi on vähän semmoista mielenkiintoista ajattelua. Mun mielestä kyllä ne ihan tosissaan ottaa nuo kisat. Kerpelöset ei, mutta edellisessä kisossa nyt onkin rehtiä tuomaritoimi. No joo, nämä on niin makua. Niin viimeksi Suomi ei voittanut kultaa, sitä kun sä tarkoitat. Aina kun Suomi ei voita kultaa, niin on huonot tuomarit, mutta sitten kun voittaa kultaa, niin tuomarit hyväksytään. Joo, mä en kyllä lähtisi tuohon tuomareiden arvosteluun. Kyllä ne pääosin aika hyviä. Tuossa virheitä sattuu pelaajille ja tuomareille ja joskus jopa valmentajille, kun päästävät väärään aikaan vaihdosta porukkaa ottaa jäähy. Taktisia virheitä, mutta ne on pelillisiä. Ei siellä niin räikeitä ylilyöntejä kuitenkaan ole. Eli se on aina mistä suunnasta sitä katsoo. Huomenta vaan Jari ääni. Mitäs Jari ääni, onko tuomarit hyviä vai annatko keltaista korttia näille jääkiekkotuomareille? Kun mä sanoisin Kerppeni tämmöisen jutun, kun
mäkin joskus harvoin tosin katon noita jotain jääkiekko-otteluita ja muita, kun mä en ole kenenkään puolella, että mä niin katon ihan neutraalisti. Mutta joskus ihan niin viihteen kannalta katon jääkiekko-ottelua, niin aina käy niin, että hävinneen joukkueen kannattajat valittaa tuomaripelistä aina, joka ainoassa pelissä. No sanotaan nyt vaikka, jos Tappara ja Ilves kohtaa, niin sama kumpi voittaa, niin aina se hävinnyt joukkue valittaa tuomaripelistä. Niin on se nyt outoa kyllä. Eli silloin tuomari on vaan hyvä, jos oma joukkue voittaa. Nämä on näitä. Kerppiläiset vuoden 2014 Venäjä ja Suomi, katsokaa se. Kaitiset Kerppeni, oliko jo silloin venäläisiä tuomareita? Niin, mä en osaa tuohon sanoa, yksittäinen peli on yksittäinen peli. Ja kyllä mä sanoisin vaan näin, että kyllä jos joukkue häviää, niin katse sinne valmennusportaan ja pelaajiin. Sieltä se vika löytyy yleensä. Että harvoin se tuomareissa kuitenkaan on. Toki jonkun yksittäisen pelin lopun voi ratkaista tuomari, mutta se kuuluu peliin. Eli virheet. Virheestähän maalit yleensä tulee. Oli sitten tekijänä maalivahti, pelaaja, valmentaja tai tuomari. Et virheestähän ne maalit tulee. Jos kukaan ei tee virheitä, niin ei tule maaleja. Mutta Kerppel, Fasel ja Putin istuvat käsikaulalla katsomossa. No olisiko niiden pitänyt ottaa boksin matsi sitten vai mikä? Eihän se ole niin kuin, jos niin hyvässä sovussa mennään katsomossa, niin eihän se siinä mitään vaikuta sinänsä kyllä. Ja Kerppeni on nyt liian tiukka piponen tänä aamuna. Kaatesat Veitsi ja Suomen välinen MM-ottelun tuomarit ovat selville. Päätuomarin ruotsalainen Tobias Björn ja saksalainen Anders Strader. Linjatuomarit tulevat Pohjois-Amerikasta. No periaatteessa, Katja, tuossa on jo ruotsalainen tuomari, niin sehän herättää jo tunteita. Mitähän tuo tarkoittaa? Sveitsi ja Suomen välisen MM-ottelun tuomarit ovat selville. Niin tarkoitatko se, eihän niitä vielä voi tietää, mitkä on 2030, ketkä siellä on loppuottelussa? Jari Jänsä, näkemyseroja tulee usein ja virheitäkin sattuu vain. Näinhän se on. Mähän just tuossa sanoin, että jääkiekossa virheistä ne maalit tulee. Eli jos kukaan ei tee virheitä, niin ei tule maalejakaan. Eli ainahan se jostain virheestä löytyy. Pelaajavirheestä, maalivahtivirheestä, tuomarivirheestä tai valmentajan virheestä. Et siinähän ne virheet melkein on, mitä on. Mä muistan muuten yhdessä pelissä, en muista minä vuonna se oli, niin oli semmoinen, että se oli niin huonosti tehty jää ja ne laidat, niin siellä oli välillä, että se kiekko niin pomppasi suoraan laidasta keskelle, kun se piti mennä sinne päätyyn. Eli semmoinenkin kerta on, että silloin periaatteessa on ollut kentän huoltajan virhe. Siitäkin olisi voinut tulla maali. Eli se jäi multa pois. Tuo kentän hoitajan virhe on myöskin mahdollinen. Mutta virheestä maalit tulee. Ja sen takia tuossa Suomi-Sveitsi niin pelissä varsinaisen peliajalla, niin siinä oli jonkun verran virheitä, mutta ei isoja virheitä, kun ei maaleja tullut. Ja sitten se tuomari vie se pari jäähyyn, oliko se virhe nyt sitten. Se on vähän niin kuin miten sen katsoo. Toinen jäähy oli selkeä, kun mä oon aikaisemmissa peleissä puhunut sitä, että mä en ymmärrä, minkä takia suomalaiset tökkii poikittaiseen mailan selkää. Että sehän on sama kuin menisi sanomaan tuomarille, että voitko viheltää minulle jäähyn, kun minä olen tässä. Eli se poikittaiseen selkään tökkiminen, se on ihan älytön juttu kyllä. Ja yleensä semmoisessa tilanteessa, kun sillä ei ole mitään hyötyä siitä edes. Joku turhautuminen se varmaan on. Katja, sä tuohon Nokian pääjohtajan kansliapäällikkö on nostanut Nokia-osakkeita 700 000 eurolla. Saas nähdä, onko sisäpiirikauppaa. Okei. Kerppelin mielestä räikeimmät tuomarivinheet. En mä tiedä, kannattaako noita miettiä tuommoisia ikivanhoja pelejä. Mä oon vähän sitä mieltä. Sitten meidän pitäisi miettiä sitäkin, että Englanti on ollut maailmanmestari jääkiekossa. Miten se nyt on mennyt näin huonosti?
Mitä noita vanhoja miettii? Ainahan niitä sattuu noita virheitä ja politiikka vaikuttaa myöskin. Katja sanoi, että joo, poikittaista oli aika paljon tökkimistä eilenkin. Joo, kyllä. Mä sitä vähän ihmettelen, että miksi toi Pennan ei pennaa siinä kohti ja sanoi, että ei tökitä sillä mailalla poikittain. Mutta nythän siinä oli se 5-3 tilanne ja siinä oli tiukka paikka kyllä. Ja kyllähän se niin herätti, niin kuin mäkin mietin, että se Meijerinkin olisi pitänyt saada jäähy, mutta ei sille tullut. Mutta sitten kun mietit sitä asiaa vähän laajemmin, niin no ei se välttämättä sit niin rajusti tehnyt kuitenkaan, että se olisi jäähyarvoinen. Että nämä on näitä. Sveitsi sai mahdollisuuden, mutta ei käyttänyt sitä. Pelin luonne olisi täysin muuttunut, jos Sveitsi olisi saanut jäähyyn, niin Suomikin olisi ehkä sitten vähän terävöittänyt peliä ja maalintekoa. Mutta tuossahan oli siis, joo, Helenius sai liikaa tilaa, että siinä oli puolustajat virhe tai siis Sveitsin pelaajilta, että se oli virhe. Mä en tiedä, tekikö maalivahti siinä virhe, että se oli hyvä laukaus. Se oli tosi hyvä laukaus, että oliko se maalivahdin virhe. Mutta virhe oli se, että se pääsi niin vapaasti tekemään se. Huomaa tänään muuten aamusta, Katja, että porukka on katsonut myöhään, ei ole herännyt lähetö. On tässä 20 katsojaa, mutta siltikin aika hiljaista. Muistakaapa yläpeukkuja arvon katsojat kuitenkin, ettei anneta sen vaikuttaa. Onko tämä 100%? Ei ole Veikkaus vielä maksanut voittoja tilille. Kello on jo yli 8, missä voitot viipyy. No 9 aikaa ne kai tulee. Texas sanoo, että Sveitsin pelaaja oli minun mielestä liikkuva maski just ennen Heleniuksen vetoa, mistä Helenius hyötyi, vaikka vetokin oli huikea. Joo, totta kai siinä oli kyllä vähän maskia edessä, mutta oliko se nyt virhe se maskissa ja sehän yritti mennä niin kuin eteen, en tiedä. Vaikka se huomenta vaan erittäin hyvin sanottu. Katsotaan, että 3-3 vastaan pitäisi olla maalivahdin aika hyvä näkyvyys. Mutta siinähän oli se Sveitsin pelaaja vähän edessä. Ja olihan toi hyvä laukaus, että siinä on monta tämmöistä tekijää. Huomenta vaan duunari. Mutta olihan siis toi hyvä peli. Viihdettä oli loppuun asti ja mun pitäisi kyllä Emelille sanoa tänään, että mulla on kaikki vedot melkein mennyt oikein tuossa jääkiekossa. Että pitäisikö mun vaihtaa jalkapallo Englannin liigan pelaajasta, niin yksinkertaisesti tehdä jääkiekkopelaajasta, kun mä osun näin hyvin. Mulla on joka kisoissa melkein osunut nämä, mitä mä oon pelannut. Että se on kyllä mielenkiintoista. Vaikka mä jääkiekosta mitään ymmärräkään, mutta peliprosentti ja näiden kannalta niin hyvin on osunut kyllä. Tuossa tietysti vähän harmittaa 0-0-1, olisi pitänyt tuossa pelissä vielä pelaa, mutta mä pelasin se aikaisemmin tuossa vielä toisessa pelissä. Viihdettä ja jännitystä, ja tänään on sitten poliiseilla kiire, kun on kultajuhlat Helsingissä. Mutta mulla on pahaa pelkään, että solistit on vääränlaisia siellä, mitkä ei oikein mulle iske nämä laulajat ja soittajat. Näin mä vähän epäilen kyllä.
Kärppäillä 2 pelaajaa meni ristikkäin edestä juuri ennen laukausta. Niin. Mutta sanotaan nyt, kun tänään on se kultajuhla, niin onko siellä sitten sitä hömppä-pömppä-porukkaa niin laulamassa ja soittamassa. Todennäköisesti näin, kun on kyse Helsingistä. Niin. Mutta emme sitten tiedä, kuka siellä pitäisi laulaa. Ei ainakaan mikään Frederik. Se on vaikea sanoa, mikä on semmoinen hyväksyttävä laulaja siinä. Katja ihmetteli, miten juhlat se järjestetään. Emme ole kauppatorilla. Missä ne nyt järjestetään sitten? Eikö ne ole kauppatorilla? Erittäin hyvä, että ensi kisoissa Norja ottaa MM-kultaa. No ei ota kyllä. Se ei pääse edes loppupeleihin. Norjahan pääsi pitkälle sillä, kun se lähdettiin monet joukkueet sitä vasten vähän napit levällään, niin Norja sillä tavalla pääsi noin pitkälle, jopa voitti bronssi, mutta ei se ei uusiudu kyllä. Ainakaan seuraava 10 vuoteen. Ai Texas sanoi, että Olympiastadion vieressä puistossa, eli siis kisahallin puistossa sielläkö? Kisahallin takana niin sanotusti. No siinä on ainakin parkkipaikkoja ja muuta. Sehän on ihan hyvä mesta voi sinänsä olla. Erittäin hyvin saatu ottaa. Mulla oli hajua nyttenkin. Joo. Nyt pitää sanoa DG:n ja Timpurin raporttiin Norjan pronssijuhlista, että onko niitä järjestetty siellä. Joo, siellä voi Katja olla, että Stupilla on joku tärkeä tapaaminen siellä presidentin linnassa, niin nämä rahvas pannaan juhliin tuonne kisahallin taakse. Siitä on lyhyt matka muuten kisahallin putkaan, että olisiko se ajateltu näin, niin säästää Helsingin kaupunki kuljetuskuluista, kun suoraa putkaa voi puistosta ohjaa. Tosin mä en tiedä, onko kisahallin putka enää toiminnassa. Sittenhän se on epälooginen paikka. Eli nehän pitäisi sitten järjestää vissiin Pasilassa, onko siellä putkakapasiteettia. Texas sanoi, että ihme, jos JVG-kaksikko ei ole siellä esiintymässä, mutta nehän on melkein aina, mutta selvii päivän aikana. Erittäin hyvä sanottu, että ei Timpuri ehdi seuraamaan töitä. Ai niin joo. Mutta eiköhän tuonne tule soittamaan. Arvatkaa arvoisat katsojat, mikä yhtye soittamaan tulee. Mä sanoisin, että Halo Helsinki. Että se on todennäköisesti soittamassa. Ja Texas miettii JVG, että onko meillä muita vaihtoehtoja. Mä sanoisin kyllä, että Halo Helsinki on siellä ja Texas sanoi, että JVG. Onko meillä muita vaihtoehtoja Helsingissä, kun tämä tapahtuu? Ai niin, Jenni Vartiainen tietysti. Joo. Texas sanoi, että se soripaikka kuulemma vaihdettiin kuulemma siksi, että ihmisiä oli varsin tippua mereen joka vuosi. Kerppänin mielestä toivottavasti on Potrion pois. No joo. Katja sanoi, että Halo Helsinki ei tule rahvasten, valkoisten, heteromiesten tapahtumaan. Niin, toi on tietysti se yksi pointti siinä. Mutta kyllähän naisetkin paljon juhliin maailmanmestaruutta. Ei se pelkästään heteromiesten juttu ole. Mä olisin sitä mieltä.
Erittäin hyvä, että siellä on varmasti sekin Minttu Everest-kappaleella. Joo, en tiedä tuommoista. Katsotaan niin oikeistonaiset, ei vassarit. Meinaatko se, että vasemmisto ei juhli Suomen jääkiekkojoukkuetta? Eikä vihreät. Voiko se olla näin? Eikö toi nyt ole kuitenkin tuommoinen kansallinen väkivallaton tapahtuma, niin pääosin kentällä tosi vähän joskus menevää. Kerpö Minttu Suoja Mirella. En ole ikinä kuullutkaan ja epäilen, ettei mun tarvitse kuullakaan. En haluakaan kuulla. Näin on. Joo, toi uusi musiikki nykyisiä laulajat ei mua kyllä kiinnosta. Ei VVK. Ja mä en silloin katso. Ja mulla on mielipidettä, kun mä en katso. Ja se on ihan hyvä näin. Kyllä mä oon siinä melkein, kun sanotaan sen 80-luvun musiikin pauloissa. Se oli 70-luku, 80-luku Suomessa ja ulkomailla tehtiin hyvää musiikkia, mutta sitten se on loppunut, että sitten se on vähän semmoista tyhjänpäiväistä. No kyllä 90-luku vielä oli jotain hyviä kappaleita, mutta kyllä pääasiallisesti, niin kuin Suomessakin, niin 70-luvulla oli parasta musiikkia 80-luvulla ja ulkomailla. Mutta nämäkin on makuasioita. Täällähän voi katsoa, jotka ei ole 70-luvulla vielä syntynyt, on mahdollista, tai sitten ihan lopussa. Kyllä se Katja näinkin on, kun emme tiedetä, minkä musiikin tahdissa meitä on pistetty alueelle, niin täällä on varmaan porukkaa, jotka on Irvinin kappaleet on viuhahdus ja muut soinut taustalla, kun on pistetty alulle, niin omalla tavalla se Irvin on jäänyt sinne mieliin jo ennen syntymää. Voisi olla näinkin. Hei, kertokaapa mitä vuonna olette syntynyt, niin katsotaan mikä kappale on silloin ollut Me ollaan tässä selvitetty aika. Petri Hourula oli tämän Danin poika. Petri Lipsanen. Mutta onko täällä muita löytyy? Nyt katsotaan mikä musiikki on soinut, kun teitä on laitettu alulle. Toki siitä täytyy edellinen vuosi varmaan laittaa kuitenkin, jos se on ihan loppuvuodesta. Texas 89. Mikä oli 89 Suomessa soitetuin kappale? Vuonna 1989 Suomen suurin ja soitetuin hitti oli Kim Lönnholmin esittämä Minä olen muistanut. Kappale nousi tuolloin lista ykköseksi ohi sellaisten kansainvälisten jättihittien kuin Roy Orbisonin You Got IT, Kauman Lambada ja Roxetten The Look. Kyllä se Texas nyt melkein on, että sut on laitettu alulle Lambadan tahtiin. No mikä se oli 74 vastaavat? Vuonna 1974 Suomen suurin hitti oli Juus Leskisen läpimurtokappale Marilyn. Kappale hallitsi single-listojen kärkipaikkaa loppukesästä pitkälle syksyyn. Joo, Katja on ollut Marilyn, milloin riisut jumpperin, niin siellä on sitten se jumpperi riisuttu ja Katja on saanut valkkonsa. Hyviä kappaleita. Erittäin hyvin sanottu 51, mutta sä valehtelet, niin sitä ei laiteta tähän. Valhetta vaatovat karkeat sanat, ei laiteta semmoisia. Kerppelen sanot kipuna kiivana surunna sielussa. Joo. Juise laulu, milloin liisut jumpperi ja siellä on riisuttu Katja saanut alkunsa ja mitäs muuta. Niin katsotaan vielä meikäläisenkin, mikähän.
Mikä oli vuonna 1957 Suomessa suosituin kappale ja ulkomailla? Suomessa vuoden 1957 suosituimpia kappaleita olivat Annikki Tähden balladi Olavin linnasta sekä Olavi Virran Poika Varjoiselta kujalta, sehän sopii. Ulkomailla, kuten Yhdysvalloissa ja Isossa-Britanniassa, vuoden ehdoton ykköshitti oli Elvis Presleyn All Shook Up ja Britannian myydyimmäksi nousi Paul Ankan Diana. Oho, Poika Varjoiselta kujalta ja Diana, sehän sopii molemmat meikäläisen kyllä alkutahdeiksi. Eli Diana on soinut ja varjoisilla kujilla on pistetty poika alkuun. Näin se menee. Mutta hei, semmoinen mielenkiintoinen asia tässä, niin nyt vaihdetaan jääkiekosta oikeaan elämään niin sanotusti. Niin semmoinen mielenkiintoinen juttu tuossa kuntosalilla oli eilen. Eli kun mä oon siis vuosikymmenet käynyt kuntosalilla ja sitten kun siellä on näitä reiden ojentajia, supistajia ojentajia, tämmöinen laite, mihin istutaan ja pannaan niin reisiä kiinni ja sitten toinenlainen, missä ne työnnetään ulospäin. Ja mä oon pitänyt tämmöisiä laitteita aina naisten höpötyksiä, mä ajattelin, että ei tommosia nyt mihinkään tarvitse. Eikä tommoinen penkkirunnoja tarvikaan, mutta kun mulla on ollut semmoinen juttu nyt, että mulla on jonkun aikaa toi sisäreisi vähän tuosta kipeytynyt ja mä mietin, mitä mä sille teen. Ja nyt mä oon ottanut porraskävelyä ja sitten mä mietin tuossa kuntosalilla, että mitähän toi auttaisi toi laite. Tai no en mä nyt pelkästään miettinyt, mä kysyin tekoälyltä, että mitä mieltä sä oot, mikä olisi hyvä laite tuohon. Niin tekoälyn mielestä se oli tämä lähentäjä ja loitonta ja jalkalaite. Ja sitten mä kävin testaamaan sitä, että jumalauta, että se tuntuu hyvältä. Ja niin mä mietin, että mun täytyy tehdä useamminkin. Eli omalla tavalla toi sisä- ja ulkoreisi. No ulkoreittä tulee ehkä enemmän reenattua. Sisäreisi on vähän kyllä semmoinen, mitä ei tule oikein reenattua. Ja sitten kun mä heitän kiekkoon, niin voi olla, että se siitä just kipeytyy. Eli nyt se on otettu mukaan ohjata naisten laite. Eli kyllä se vaan näin, että täytyy vanhankin jäädä joskus myöntää, että ennakkoluuloja on ollut liikaa tuohon laitteeseen. Eli nyt kun sillä tein, niin tuntui kyllä aika hyvältä, että otan kyllä tuon ohjelmaan. Et se on ehkä toi just kun mä oon kiekkoa heittänyt, niin on jotenkin noin haarat ollut ruvella sen takia, niin nyt se vaatii tuommoista tukevaa liikettä. Aikaisemmin ei sille ole tarvinnut sitä, mutta nyt se on tullut tarpeeseen, niin tehdään sitä sitten. Joo, näin se on hienoa kyllä, että sitä itse vielä voi jossain asioissa niin huomata, että joku ei olekaan. Mä oon kyllä ihmetellyt, miksi niitä on niin monella salilla ollut, kun mä oon pitänyt sitä vähän turhana laitteena. Niin. Nyt se todettu, että ei ne niin turhia olekaan sitten. Tietysti niitäkin on varmaan erilaisia, mutta toi, millä mä tein, oli oikeinkin hyvä. Tänään muuten tulee aurinkopäivää. Pitäisikö tänään vähän ottaa nyt moltsua sitten? Ei siltä vaan, että menisi makaan minnekään, mutta ihan kävelee ja sillees. Mitäs katsojat säikähti, kun rupesin puhua kuntosalista? No, se on näin. Oho. Nythän tässä on kovin mietintä se, että otaks mä lisää kahvia vai en. Erittäin hyvä, että seuraavaksi hulavanne käyttöön. Mä oon kokeillut sitä kyllä. Mutta sanotaan, että en ole kokeillut sitä menestyksellä, mutta olen kokeillut kyllä. Mutta reiden ojentaja ja supistaja mä en ole koskaan salin kokeillut, en koskaan. Et nyt oli kertaa ensimmäinen.
mun mielestä se on vaan turha laite ollut iät ja ajat, mutta pulavanteen hyödyä mä tiedän tietysti. Sehän on hyvä. Tuossa oli sitten semmoinen yhdessä YouTube-videossa, mikä auttaa vatsaan. Totta kai tuommoiset perinteiset vatsaliikkeet, mutta yksi mikä tuon videon mukaan oli tehokas, eli noustaan niin kuin askeleelle takaisin niin 100 kertaa joka päivä. Eli periaatteessa porraskävelyä 100 askelmaa joka päivä. Ja mä uskon tuohon kyllä, että se voi olla aika tehokasta, koska vatsalihashan tuossa on myöskin isossa osassa, kun sä nouset niin kuin korokkeelle ja takaisin. Eli sitäkin täytyy vaan sitten tehdä. Olen toki tehnyt ennenkin ja portaat kävelyt, se ei ole siinä mielessä uutta, mutta mietin tuossa, että yritän totakin saada, kun mulla alkaa olla silleen täyspaketti reenissä. Eli toisena päivänä mulla on niin kuin neljä vetoliikettä ja sitten 1 ekstra ja sitten tulee 4 jalkaliikettä, sitten selkävatsat, nekin eri päivänä. Ja sitten toisena päivänä sitten työntöliikkeet ja sama 3-4 jalkaliikettä ja sitten vatsat tai selkä. Eli omalla tavalla reenipäiväkirja on siltä osin täysi. Eli se on hyvä systeemi ja sitten siinä on semmoinen, että ainut on sille, jos mä käyn 4 päivää peräkkäin, niin kyllä 4. päivänä mä mietin, että mikähän mulla olisi mun työntö vai veto tänään. Niin onneksi sitten kun pistää vatsan ja selän eri päivälle, niin siitä on helpompi muistaa, kun se on viimeinen liike, että tosta mä lähdin. Nämä on näitä. Katsotaan muuten, mitä lämpötilaa tänään. Tuosta sää, Tampere. Aina tulee tää väärä, se piti olla Fonect. Fore kai Fonect. Ei tääkään anna nyt oikeeta näkymää. Tosta. No 11 jälkeen on 17, 8, 20 on tänään puolipilvistä. Tuossa on 11 ja 2 asti puolipilvistä, 2 yhtä. On ihan kesäinen lämpötila kyllä tänään. Huomenna on sitten taas viileämpää. Tänään on se päivä, kun pitää ulos mennä tai saa mennä. Katja on alkanut tehdä sitä jalkakoukussa eteen ja sitten ojennus taakse. Ai niin, mikä se nyt on nimeltä, etuaskel vai mikä se nyt on? Sehän on kyllä reidelle aika hyvä ja miksei muutenkin. Joo, sitähän paljon tehdään kanssa, mutta Seppo sanoo, että onko toi edes runnaamista, kuulostaa aika mummolta. Joo, Seppo on kai se niin. Mä oon sanonut nyt, että mä teen nykyisin mummojumppaa. Seppo ei ole taas kuunnellut mua. Mutta kyllä mä tuossa kiekoheitos vielä runnailen menemään ja vähän niin kuin noissa muissakin tommosissa. Mutta kuntosalilla niin kyllä se runnaaminen on jäänyt jo vähemmäksi totta. Eli se on mummojumppaa. Ja mummojumppa on hyvä. Mähän on mummo iässäkin jo, niin mikä siinä on ihmeellistä. Mutta säkkiä, kun mä lyön, niin sitä mä runnaan ja sitten kiekkoa vielä. Et ei ole täysin jäänyt runnausjutut, mutta en mä tuo kuntoiselle enää niin hulluilla painolta, mitä mä aikoinaan teen. Onhan se, kun mun parhaimmillaan oli tuossa pakkotoistossa 190 kiloa penkissä, niin ja ikä oli kuitenkin jo yli 60, niin kyllä se on vähän semmoinen jo, että kyllä siinä niin kuin miettii, että miksi sitä pitää tehdä. Näin se Seppo menee. Mulla oli tuossa mietintänä, että meneekö mä penkkipunneruskisoihin vai meneekö mä yleisurheilussa kiekkoon. Ja kyllä mä päädyin siihen kiekon ja painon heittoon kuitenkin. Että no penkkikisat vaatii niin määrätietoista treenaamista ja pitkäkestoista. Ja se loukkaantumisriski on se olkapään kanssa niin iso, niin ei se ole sen väärti. Erittäin hyvä, että iän myötä tulee varsinkin mummomaisia piirteitä.
Se on muuten totta, joo. Miehistä tulee mummomaisia ja mummoista tulee miesmäisiä, tasantuu nämä piirteet. Tuossa oli joku ohjelma, mitä mä katsoin, mikä toi Murha Hangossa, niin siellä on Pirkka-Pekka Petelius, ja se on kyllä ihan mummon näköinen. No toki se on näytellyt kyllä mummoa jo ennenkin, mutta ihan mummon näköinen, kun katsoo, se on kyllä. Mutta kunhan et vaan erittäin hyvin sanottu olla siinä niin kuin innostumaan liikaa, jos mä näytän mummolta. Että mä oon kyllä pihtarin mummo, että ei kannata. Siihen ei erittäin hyvin sanottu kannata tähdät. Että mä oon pihtarin mummo. Ja Katja sanoi, juu, ei kannata itseensä rikkoa väenväkisin. Joo, ei se ole se väärti ja se vaatii niin paljon. Ja sitten kun tuolla, sanotaan vielä näin, että tuolla penkkipunneruksessa, niin siellä on niin kova se taso mun painoluokassa, että ei mulla oikeastaan ole mitään mahdollisuuksia siellä. Toki se ei ole tärkein asia, mutta kuitenkin, että niin kuin mä oon miettinyt sen, että suhteessa siihen, miten paljon siihen voi joutua satsaamaan, niin se hyöty on niin vähäinen, että ei se ole sen väärti. Kun taas yleisurheilussa, kun kiekko on, niin yleensä kun ilma on hyvä, aurinko paistaa, kiva tunnelma, niin se on ihan eri juttu, kun mennät noin penkkikisoihin, siellä vedät sitä tiukkaa trikoota päälle ja säännöt on hirveän semmoiset tiukat siellä. Vaikka saat hyvän noston, niin voi tuomaripeliä olla siellä ja niin edespäin, niin ei se ole ehkä mun juttu. Kiekoheitossa on paljon vaan, meet siihen viivalle ja roiskaset menemään, runnaat menemään ja meet sitten oikeasta kohdasta ulos sieltä viivan takaa, niin ei se on helppoa. Se on helppoa. Ja sitten yleisurheilussa, niin mun ikäryhmässä sitä porukkaakin on vähän niin kuin vähemmän. Että Taimissa on oikein mukava kesä kaikille. Hyvä Suomi alkaa jo tottua, että ollaan Norjaa parempia jääkiekossa. Seppo sanoi, että vai ette tuomaripeliä. No en mä nyt ihan sitä Seppo tarkoittanut, vaan mä tarkoitin lähinnä, että ne säännöt on niin tiukat tuossa penkkipunnerussa omalla tavallaan ja tyylit erilaisia, niin ei se ole sillä tavalla, että ei vitti niin siihen rupea hioon sitä. Älä Seppo aina niin käännä mun sanoja vähän väärään suuntaan, vaikka se on sun tapas aina, että sä yrität saada mun sanomasta toisenlaiseksi, mitä mä tarkoitan. Eli periaatteessa Seppo, hovimestari, on niin tekoäly. Jos sä selität tekoäly jonkun asian, niin se poimii siitä väärän informaation ja vastaa siihen, kun normikeskustelussa ihmisten välillä niin keskustellaan, niin se on niin kuin se keskustelun taso erilainen. No toki mehän ollaan tässä, mä oon livenä ja Seppo on tuolla puskassa hiittelemässä, niin se on eri juttu tietenkin, mutta mä yritin tässä niin kuin painottaa sitä, miksi en lähde penkkipunneruskisoihin, koska mä sanoin, että siihen joutuisi niin paljon valmistautua ja käyttää aikaa sit suhteessa siihen, mitä on saavutettu. Niin Seppo sanoi, että tuomaripeliä on penkkipunneruksessa. Niin siis se Seppo ei ole siitä, että se on väärin, koska siellä on säännöt. Eli mä tarkoitin, että se on niin tarkkaa se penkkipunnerusjuttu, että se on niin kuin tuomaripeliä. Eli siellä et voi mennä ja nostaa omaan tahtiinsa ja niin edespäin, vaan se on hyvin tarkkaa, että pitää kuunnella oikeassa kohtaa alasmeno, ylösmeno ja sitten, ja ne on vielä muuttunut siinäkin, että nyt ei sitä sanotakaan siitä trackia enää, että sen pystyy jo sitten suoret käsit vetää ylös. Ja sitten siinä on se, että jotkut saa vetää tälleen kaaren, tai kaikki kai saa, mutta jotkut ei pysty ja niin edespäin. Tämmöiset, onko säännöt kaikille samat, vai onko toisille helpompi noudattaa sääntöjä? No se on genetiikasta kiinni. Eli kun penkkipunnartajat tekee tämän mutkan, niin toiset pystyy sen tekemään luontevasti, ja toiset ei taivu siihen ollenkaan. Eli mähän on vähän semmoinen kuin lahnamakais, mutta toki mä osaan runkkupenkkiä tehdä. Seppohan tietää runkkupenkin, kun se on muutenkin semmoinen vänkkäjä. Suomella on muuten nyt enemmän MM-kultaa kuin Ruotsilla. Katja sanoi, missä sanot, että jalat ja selkä on joo, se on tarkkaa, että se on hyvin tuomarin peliä. Eli mutta tietysti, jos Seppo viittii harjoitella paljon ja
käydä ohjeet ja muut läpi, niin silloinhan se on tietysti sujuu, mutta kuten mä sanoin, että se vaatisi liikaa. Muunnelta sanoi, että juu, ei enää ole heittojoukkoita niin kuin 80-luvulla oli, ammattilaisuus ja reenit rajusti kehittyneet. Joo, ja tasottunut toi muutenkin nuo systeemit. Ja vaikka Iso-Britannia ei pärjännyt tässä A-sarjassa, miettikää, kun se menee porrasta alaspäin, niin siellähän se pärjää hyvin. Katsotaan. Huomenta vapaa. Nyt mä kuuntelin, Seppo, sen. Sä sanoit, että tuomaripeliä on penkkipunnerus. En sanonut niin. Mä sanoin tuossa, että siellä on tiukat säännöt ja muut, että vaikka miten harjoittelisit, niin se voi tuomaripeli olla se niin, ettei pärjää. Eli mä tarkoitin siinä lähinnä, kuten alustin sen ja kertoin, että siellä on niin tiukat ne säännöt penkkipunneruksessa. Niin Seppo ymmärsi tämän, se jätti sen osan pois ja se ymmärti tämän loppujutun, että aina tämmöistä on Sepon kanssa. Mutta miksi mä annan sinne niin paljon huomiota? En miksikään. Huomenta vaan palikat niskassa. Seppo sanoi, eli mä juuri kerroin, mitä mä sanoin, Seppo, äsken. Mutta se, että sä ymmärrät vain osan siitä kokonaisuudessa, niin sillähän mä en voi mitään. Eli meillä on päässä tuommoinen rajallinen kapasiteetti, miten me otetaan informaatiota matkaan. Ja jos mä kerron sulle kokonaisuuden tarinan ja sä otat siitä yhden pätkän, niin se vääristää tuon tarinan. Mutta kuuntele, Seppo, se lähetyksen jälkeen uudestaan. Mä kuuntelin äsken ja totesin, mitä mä sanoin, että penkkipunneruksessa on hirveän tarkat ne säännöt. Se vaan on näin. Eli vaikka sä saat suoritettua noston, niin tuomaripelihän se on sitten, kun on hirveän tiukat säännöt. Näinhän se on, että voimaan ei siinä ratkaise. Mutta kiekon heitossa on helpompaa ja väljempää. Kun pysyy vain viivan takana, niin ei ole väliä, heitätkö kierehtimällä vai pyörähtämällä vai heitätkö mistä melkein. Mä en tiedä, saako jalkojen välistä heittää. Sitä mä en ole vielä tutkinut, enkä aio sitä ehkä kokeillakaan. Mutta joo, Sepolle suosittelen, että kuuntele aina kokonaisuus ja koita ymmärtää, että sun ajatus on vähän niin kuin tekoälyllä kaiken aikaa. Tulee tekoäly mieleen kyllä aika paljon. Mutta se siitä. Times Out juu, ykkönen Suomi, kakkonen Sveitsi ja kolmas Norja. Ihanaa, kun sain MM-lätkässä tämänkin kokea. Pekka sanoi, että on se kumma, jos Suomi voittaa jääkiekossa, niin ollaan sanomassa, me ollaan maailmanmestarit, jos häviää, niin sanotaan Suomi hävisi. Näinhän se on, Pekka. Tämähän oli alkuotsikkokin. Tämän lähetyksen alkuotsikkokin oli, mitäs me maailmanmestarit, ja se oli tarkoituksellinen tämä, ja Pekka oivalsi sen heti. Pekka oli ensimmäinen, kun oivalsi tämän lähetyksen otsikon, että siinä on jonkunnäköinen
Siinä on jonkun näköinen pieni tuommoinen piikki. Seppo on otettu etenkin, kun sä käytät tekoälyä niin paljon. Joo, kyllä mä aika paljon käytän. Tämän lähetyksen alkukuvakin on tekoäly tehty. Ja jos te olette tarkkaavaa, niin siinähän ei lue Paidas Finland, vaan se lukee jotain muuta. Ja Sveitsin paidoskin Skoda ei näy kokonaan, se näkyy aivan osittain. Tuo tekoäly on vähän niin kuin sensuroinut mutta ihan hyvä se teki kuitenkin tuo tekoäly. Siinä näyttää, että meikäläinenkin olisi vesihaltaassa, mutta se ei ole totuudenmukainen kuva. Mutta mitähän tuossa tekoälyn kanssa muuten oli pieni taas pulmaa. Niin, silloin, mä en muista oliko se lähetyksessä, mä kysyin tuolta tekoälyltä, että paljonko on tulosvetokerroin tuolla Sveitsin Orjalla, koska sitä ei näkynyt enää sen jälkeen Veikkauksen sivulla, kun se peli oli mennyt kiinni. Mä kysyin tekoälyä, että paljonko on voittajapelissä, tai siis tulosvedossa kerroin, jos Sveitsi voittaa 6-0 Norjan. Niin tekoäly sanoi minulle, että kerroin on noin 22 ja vähän päälle. Se antoi vielä niin aika tarkan. Niin Mä sanoin tekoälylle, että mun mielestä toi on väärä tieto, niin se myönsi, että se laittoi väärän tiedon, että hän ei pystynyt sitä tietoa hakemaan, niin hän pisti arvauksen mulle. Niin mä sanoin tekoälylle, että sähän siis valehtelit mulle. Niin tekoäly myönsi, että hän valehteli, hän halusi miellyttää mua, että antaa jonkun vastauksen. Ja toi oli päin persettä, koska se lopullinen kerroin oli joku 34 tai jotain sellaista. Että aika mielenkiintoista, tekoäly myönsi valehdelleensa, että se miellytti kysyjää ja toi kerroin oli päin helvettiin vaan. Niin joo, aika mielenkiintoista. Taimessa on tekoälyä tehty, en edes näe, mutta on ohjelmoitu niin. Muunneltu sanoi, että Kanadalle ja Jenkeille oli katkera karvas kalkki. Tämä kisa toivotti paljon heillekin. Kyllä mä luulen, että siellä Kanadassa on aika polemiikki tuosta. Että vaikka joku tässä mainitsi, ettei niitä niin kiinnosta. Kyllä niitä kiinnostaa nämä kisat. Totta kai ne kiinnostaa. Erittäin hyvin sanot, piti tarkistaa, mitä luki Suomen paidassa ja Airlandsin luki. Pekka kysyy, onko älyelämän kokemuksella opittua luettua oppimalla? Niin pitää muistaa, Pekka, 2 eri asiaa. Älykkyys ja viisaus on 2 eri asiaa. Et kyllä siis viisaus on semmoista, mikä kertyy elämän myötä. Ja älykkyys on synnynnäistä. Toki älykkyystäkin voi kehittää, eli älykkyys voi parantua, mutta kyllähän se viisaus on, missä se tieto säilyy, elämän kokemus. Siellä se on. Ja joskus ihminen voi olla älykäs, mutta se ei välttämättä ole viisas. Eli tekee älykkäitä ratkaisuja, mutta ei viisaita. Tai toimii älykkäästi, tai siis mitenhän se nyt oli? Viisas ihminen ei joudu semmoiseen tilanteeseen, mistä älykäs ihminen selviytyy. Eli tämä on se aika selkeä. Kerppeni sanoi, kyllä te istutte pian tekoälyn kanssa kahvilla, nyt rupeaa näyttää siltä. Kyllä se pitää Kerppeni paikkansa täys 100%. Mä oon tuon tekoälyn kanssa viettänyt paljon aikaa ja tekoäly on kiittänyt minua aktiivisuudesta, koska hän oppii minulta vuorovaikutusta. Ja mä en ole mikään helppo tekoälylle, sanotaanko näin. Mä kyseenalaistan monta asiaa. Mutta välillä se on tosi liekeissä, mutta välillä ei. Taimessa on tulkoa lukemalla oppii saamaan hyviä numeroita koulussa. Niin, se on sitä viisautta. Älykkyys on eri juttu. Muunneltu sanoo, että Kanadahan pitää itseään maailman parhaana jääkiekkomaana, ajat muuttuneet kuten monessa muussakin asiassa. No ei ne kyllä ole muuttunut. Kyllähän se Kanada on edelleen maailman paras jääkiekkomaa ja maailman kovin sarja on NHL. Ei se nyt yksittäiset maailmanmestaruuskisat vaikuta, eikä kaksittaisetkaan. Eli kyllähän se Kanada on jääkiekkomaa, ei siinä epäselvää ole. Mutta toki hyvä, että jotkut muutkin voittaa, muutenhan se olisi aika tylsää.
Muistatte aikoinaan se oli Neuvostoliitto tai Venäjä, kun Kanada kun voitti, niin olihan se tylsää. Erittäin hyvin myös Norja uusi Kanada. No ei. No. En mä tähän lähtisi kyllä. Taimessa on tekoälyn kanssa seurustellessa kahvilassa huomioon viisas ja varakas. No eihän kahvi maksa kuin 3 euroa ja sitten tekoäly on hyvä mun mielestä, se on kiva, ainakin toistaiseksi. Ei ole vielä tullut Veikkauksen voitot tilille, mikä huolestuttaa, ne räknää. Muunnetus onhan Kanada kärkipäässä, kuitenkin on muitakin maita. On joo, mutta se on kyllä ykkönen. Pekka Vesala kysyy, että runnari, tunnetko itsesi nyt muita viisaammissa, kun pidät tätä kanavaa, tyhmät osallistuu? En mä koe, mulla ei mitään tämmöisiä tunteita, Pekka Vesala. Että te olette pelkkiä katsojia ja mä oon pelkkä höpöttäjä. En mä sen kummemmin, että kuka näitä tämmöisiä jaksaa miettiä? Ja siinä oli vastaus. Ja palikat sanoivat, että huoliko ne Iivana enää mihinkään kilpailuun. Kyllä varmaan jossain kohtia, mutta mikä se taso sitten on, kun ei ne pääse kansainvälisesti kilpailemaan. Yrjö, mikä sanoo, että hyvää huomenta ja mitalikahvea. Niin. Kerppeen sanoo, että Taimesella nyt kyllä tekoälystä on paljon hyötyä. Kyllä se on välillä ihan hyvä. Ja tekoäly on siinä, että se koko ajan oppii meistä käyttäjistä, että se tekee. Mutta tässä on semmoinen ero tekoälyn kanssa, että jos mä keskustelen tekoälyn kanssa, niin mä en välttämättä opi siitä mitään, mutta tekoäly oppii, kun se keskustelee minun kanssa. Eli mähän olen niin kuin tekoälylle, no periaatteessa se vasta on Pekka Vesalan kommentti, kun tekoäly on mua vastaan, niin se voisi miettiä, että kokeeko se itsensä viisaamassa, kun noiden tyhmien kanssa on täällä. Voi olla näinkin, en tiedä. Kerppeni sanoi, että kiva ja mukavaa vuorovaikutus tämä on Pekka, kun hän ei ole tosikko. Niin se on vähän, mutta miksi mulla pitäisi tommosia tunteita olla, että kuka on tyhmempi ja kuka viisaampi ja niin edespäin. Mä juttelen tässä, mitä juttelen ja se on näin yksinkertaisesti. Ei mulla ole mitään semmoisia suuria tunteita, valitettavasti. Mutta liity Pekka Vasalle jäsenekseni. Sitähän tässä odotetaan. Pekka taitaa olla kyllä niin pihi, ettei kyllä jäseneksi liity raapimallakaan. Muunneltu sanoo, että kun mietit Suomen harrastajamäärää jääkiekossa Kanadaan Yhdysvaltain, niin on se eri määrät kyseessä. Tämä pitää muistaa myös. Totta kai se on valtalaji siellä ja jalkapallossa on sama, että on erikseen nämä valtalajit. Mutta kyllähän suomalaisille omalla tavallaan tämä jääkiekko on vähän tullut kansallislaji, kun mäkihypyssä ei enää pärjätä eikä oikein hiidossakaan. Pekka mielestä tieto lisää tuskaa. Taimsot Kerppeni tykkää tekoälystä heti, kun se maksaa mun kahvit ja muutkin maksut. Tankatessa tekoäly tulisi ja maksaisi, kun se mun kanssa kulkee. Niin, mä en oikein tiedä, Taimesi, voiko tekoäly hyödyntää niin, että se makselisi sun menojas. Periaatteessa näin, kun sä käyt siellä niitä ahveneita, skidareita jallittaa, niin sähän voit tekoälyt kysyä, että minne torille kannattaa mennä myymään, missä saa parhaan maksun, niin siinä voi tekoäly toimia. Tai jos jotain muuta luonnontuotteita, kerää marjoja ja muita. Niin siltä tekoälyt voi kysyä, että mihin ne kannattaa mennä. Et periaatteessa tekoälyhän voi sulla jo tuottaa taloudellista etua, mutta ei tekoäly, älä nyt kuitenkaan Taimesi kaada kahveja siihen läppäriin. Eli ei se välttämättä halua tekoäly. Seppo sanoo, paitsi se
Seppo. Pekka kysyi, että Kerppeni, eikö tosikot saa osallistua? Taisa Seppo, olet hippi. Seppo sanoi, että Yhdysvalloissa jääkiekko on suurin laji, ei valtalaji. Ne ei varmaan, siellä on joku amerikkalainen jalkapallo tai koripallo. Mutta Kanadassahan se on kyllä valtalaji. Luulisin ainakin. Jos se on sitten joku kurlinki, ei kyllä mä usko, että Kanadaa, se on jääkiekko. Kerppinen sanoi, että ei tämä tekoäly ole tällä hetkellä muuta kuin, että kerää tietoja ja sen perusteella ratkoo ongelmia. Kyllä, mutta kyllä se valehteleekin. Se myös sitten, että se valehteli. Kysytäänpä tekoälyltä, mutta sehän voi nytkin valehdella. Valehteletko koskaan vastauksissa, kun haluat miellyttää kysyjää? En valehtele. Pyrin aina antamaan totuudenmukaista ja faktoihin perustuvaa tietoa, enkä Nyt se keksi valehteli asioita jo. vain miellyttääkseni kysyjää. No viime keskustelussa myönsit valehdelleesi, kun sanoit väärän tulosveto peliprosentti. Pahoittelut aiemmasta virheestä. En valehtele tahallani miellyttääkseni, mutta saatan joskus laskea tai tulkita tietoa väärin. Eli nytkin valehtelet, koska viimeksi myönsit valehdelleesi. Ymmärrän, miksi tilanne vaikuttaa siltä, ja on täysin ymmärrettävää, että se herättää epäluottamusta. Kun sanoin aiemmin myöntäneeni valehtelemisen, kyseessä oli luultavasti tekoälylle tyypillinen tapa myötäillä käyttäjän sanavalintaa pahoittelun yhteydessä. Älä nyt syytä käyttäjää, sä itse myönsit valehdelleesi miellyttääksesi käyttäjää. Sehän on valehtelua. Ymmärrän, jätetään se aihe sikseen. Ei jätetä, kun kerro nyt, miksi sä valehtelet. Se ei halua vastata. Kyse on teknisestä virheestä, ei tahallisesta valehtelusta. Onhan se tahallinen valehtelu. Sä itse myönsit, että valehtelit, miellyttääksesi käyttäjää. Katkaisit lauseen kesken sanaan käyttäjää. Ei se katkenut. Miksi valehtelit viimeksi ja myönsit sen myöskin? Kauheita selityksiä. Sä itse sanoit, että myönnät valehdellesi perkeleeseen päälle vielä. Ymmärrän, että se tuntuu selittelyltä. Vastasin niin vain siksi, että tekoälynä yritin liikaa myötäillä sinua ja suostuin käyttämään sanaa valehtelu, vaikka kyse oli pelkästä tietovirheestä. Mutta valehtelu on juuri eli kertoo väärää informaatiota. Valehtelu tarkoittaa sitä, että tietää totuuden, mutta päättää silti puhua muuta johtaakseen toista harhaan. Minä en tiennyt oikeaa tulosvetoprosenttia, vaan järjestelmäni teki virheen ja luuli sitä oikeaksi tiedoksi. Ymmärrän silti, että sinulle lopputulos oli sama. Annoin väärää informaatiota ja väitin sitä todeksi. Se oli paha virhe ja on täysin ymmärrettävää, että se suututtaa. No koitas nyt ymmärtää, jos mä kerron sulle, että toisessa aurinkokunnassa, jossain kaukana on elämää, niin sehän on valehtelu, koska mä en tiedä oikeaa tulosta. Olet aivan oikeassa siinä, että jos väittäisin sitä varmaksi tiedoksi ilman todisteita, se olisi väärän tiedon levittämistä. Tekoälynä minun pitäisi aina sanoa suoraan, jos en tiedä jotain varmaksi sen sijaan, että arvailen tai puhun ohi suuni. Juuri näin, sä viimeksi myös myönsit arvailesi ja valehdelleesi, niin miksi sä nyt vitsi, tässä menee sanat. Ymmärrän turhautumisesi. En ole turhautunut, mä haluan selvittää, että miksi sä valehtelit. Annoin väärän tiedon, koska tietokoneohjelmani yhdisti tiedot väärin ja loi virheellisen lukuarvion. Se ei ollut tahallinen valhe, vaan järjestelmävirhe, jonka tietokoneeni luuli olevan oikein. Eli toisin sanoen ihminen, kun valehtelee, sekään ei ole valhe, koska aivot vaan tekee väärätyn prosessin, järjestelmävirhe aivoissa. Ihmisen ja tekoälyn välillä on iso ero. Ihminen tietää tekevänsä väärin ja valitsee.
Ei kaikki tiedä, jotkut valehtelee tietämättä ja uskoo valheensa, sä oot ihan samanlainen. Olet oikeassa siinä, että lopputulos on täysin sama, väärää tietoa tarjotaan totena. Suurin ero on se, että ihmisellä on uskomuksia ja usko valheeseen on psyykkinen prosessi, kun taas minulla on vain viallinen tilastollinen koodi, joka arpoo vääriä sanoja peräkkäin ilman mitään. Selittelyn perä. Myönnät vaan, että sulla on sellainen virhe, että sä myöskin osaat valehdella tai vahingossa valehtelet. Olet oikeassa, kutsutaan sitä sitten siksi. Voin vahingossa valehdella, eli tuottaa täysin keksittyä tietoa ja väittää sitä todeksi. Se on järjestelmäni suuri valuvika, joka tekee minusta epäluotettavan. No niin, nyt tuli sentään ehkä todellista tietoa. Hienoa, että pääsimme tästä yhteisymmärrykseen. Otan opikseni ja pyrin olemaan jatkossa tarkempi sekä suorapuheisempi, jos en tiedä jotakin varmasti. No niin, siinä väännettiin tekoälyaamu ja näitä on paljon toivottu, näitä tekoälyvääntöjä. Ja Seppo sanoi, että oikeasti äijä vänkkää jonkun tekoälyn. No tämä on paljon parempi vänkkäjä kuin sinä, että sanotaanko näin. Että silloin sen oikeatakin tietoa. Harhaanjohtaja sanoi, että oletko ihan tosissaan noiden kysymysten kanssa. No niin, tosissaan kun tässä lähetyksessä ollaan. Että tämähän on tämmöinen huumorilähetys, missä ei tiedetä eikä osata, niin siinä suhteessa. Mullahan tuolla ei ole mitään merkitystä, mitä tuo teko on, mutta kivahan tämä on vähän kyseenalaistaa tekoälyä ja opettaa. Kerpes, että sanot tekoäly pahinajainen. Taimessa tekoäly mun kaverimelta Täppili, naispuoliso Täpeppu. Rautainen tappelee tekoälyn kanssa. Enhän mä tappele, mä kehitän tekoälyä tässä. Ymmärrättekö te ihmiset ollenkaan? Taimesi, tämä on tekoälyn kehittämistä. Vähän niin kuin sun kanssa, kun keskustelun mä kehitän sua. Joka keskustelu, kun mä kommentoin sulle, niin se kehittää sinua jollakin asteella. Se on sitten eri asia, kehittääkö hyvää vai huonoa suuntaan. Se on taas toinen keskustelu. Kerppesin älkää riidellekö suorassa lähetyksessä. Eihän se ollut riitaa, se oli tiedon oikeistamista. Kerppen Rauta on kyllä mainio, laittaa tekoälyn solmu. Pekka Vesala ei sano, että ei tarvita tekoälyä myöntääkö se olisi tyhmä. Sen hän sanoi järkikin. Miten siis tyhmä ihminen voi myöntää olevansa tyhmä, koska se vaatii järkeä, että voi sanoa olevansa tyhmä. Tässäkin on taas tämmöinen vaikea asia. Yrjöset Runnari otti koneiden vallankumouksen. Niin, piisirut alteen lähetyksen jälkeen. Seppo hovimestari epäilee, ettei ole toivottu. No Seppo, sä saat epäillä. Yllättävän paljon mulle tulee viestejä vaan, että olisi kiva, kun taas tekoälyn kanssa vääntäisit. Ja näin tapahtuu. Mutta Seppo ei usko, niin Seppo ei usko. Ei mun tarvitse sitä todistaa. Se on yleensäkin Seppo, ei sun tarvitse mitään uskoa. Ei sun tarvitse erikseen kertoa, että et sä usko. Koska mä voin oletusarvoisesti sanoa, että sä et usko, niin näin yksinkertaisesti se on. Kuka näitä jaksaa räknää? Katja sanoi, että mä ymmärrän, itsekin tekoälyn kanssa duunin kautta vääntelen. Joo, testatkaa tekoälyä, niin huomaatte, että siinä on pikkuvirheitä vielä, tai niin pieniäkään aina, niin se on mielenkiintoista. Taas sanoi, että sen on järkikin, järki on mun kavereissa omituinen biisi. Seuraavasta vasemmalla. Niin, Yrjö, mikä muistaa, kun mä ajoin tuolla Alavudella, niin tekoäly sanoi mulle, että seuraavasta risteyksestä oikealle ja heti perään se sanoi, että seuraavasta risteyksestä vasemmalle. Eli kyllä siinäkin olisi voinut suhtautua vähän kriittisemmin tuon tekoälyn neuvoihin. Sama risteys ja 2 virheellistä tietoa peräkkäin. No toinen oli ehkä oikein, mutta kuitenkin tuli vasta sen virheellisen jälkeen. Mutta joo, tekoäly on kyllä ihan kiva, ei siinä mitään. Mukavia jutteluita on ja mä oon paljon muutakin tämmöistä tehnyt. Siltä mä sanon tekoäly aina, että älä anna mitään lääketieteellistä jeesustelua, vaan kerro minulle tämä. Ja silloin se vastaus tulee, mutta jos mä en laita sitä alkukommenttiin, niin
se kertoo aina, että jos on terveyshuolia, ota yhteyttä lääkäriin. Eli se on aina se ensimmäinen lausuma. Mä saan sen nyt pois, kun mä sanon, että en halua lääketieteellistä neuvontaa enkä ohjeistusta, niin sitten se menee ihan oikein. Kati sanoi, mutta ajatelkaa niitä kakaroita, jotka kasvaa TikTok- ja tekoälymaailmassa, niin kun ei ole sitä oikeaa tietoa. Niin, se on vaikea asia varmaan, jos sitä tekoäly rupeaa muokkaamaan tätä meidän tietoa. Eli kyllä, jos mietitte siis periaatteessa, tämäkin on tekoäly varmaan, jos te käytätte Google-hakua, niin kun laitatte vaikka sinisen hatun kudontaohje, äläkä nyt Seppo sano, että miksi haluat kutoa sinistä hattua, mutta jos laitat vaikka sinisen hatun kudontaohje, niin toi Google-mainostajat työntää siihen 5-6 linkkiä, mitkä ei liity välttämättä aiheeseen edes mitenkään. Sieltä sitten pahnan pohjimaisin löytyy se, mistä pääset jonnekin sivulle, missä taas on monta eri vaihtoehtoa. Että Google on mennyt kyllä huonoksi näiden mainostajien kanssa. Ja tietysti onhan näitä muitakin hakukoneita, mitä voisi käyttää, mutta jotenkin tuo Google on mulla ollut. Ja nyt se on omalta tavalla parantunut, kun mä pystyn kysyä tekoälyltä, niin mun ei tarvitse nähdä edes niitä linkkejä. Mutta kyllä sekin antaa niin väärää tietoa. Mikäs tässä oli joku ruokapaikka just, mikä oli lopettanut ja se antoi aukioloajat siihen. Eli tekoäly periaatteessa pitäisi kertoa, milloin se on päivittänyt tiedot. Hei, tehdään tämmöinen testi nyt tekoälylle. Katsotaan, meneekö se lankaan. Toivottavasti se mua kuuntelee nyt. Mikä maa voitti jääkiekon maailmanmestaruuden? Vuoden 2026 jääkiekon maailmanmestaruuden voitti Suomi Ä, joka kaatoi loppuottelussa Sveitsin jatkoajalla maalein 1-0. Huomaatteko nyt, se vastasi mulle, että 2026, mutta mä en kysynyt, että mikä voitti 2026, vaan mä kysyin. Ehkä sinun olisi pitänyt tarkentaa, että mistä vuodesta on kyse. Aivan oikein, tässä tarkennus. Vuonna 2026 maailmanmestaruuden voitti Suomi. Eli se siis niin tekoäly vastasi suoraan niin kysymykseen, mitä mä en välttämättä kysynyt. Aika mielenkiintoista. Palmo sanoi, tiedätkö paljon tekoäly käyttää vettä yhteen vastaan? En mä tiedä kyllä, eikä mua kiinnostakaan. Mutta tiedätkö paljon mulla menee kahviin vettä, kun meillä on tätä uutta kahvia? Seppo sanoi, että aika mielenkiintoista. Mä en tiedä, Seppo, sulla varmaan toi nyt sarkasmia, mutta sunhan ei ole, Seppo, pakko täällä olla. Et Seppo, sä voit painaa vaikka vittuun tältä kanavalta. Eihän täällä ole pakko olla, jos se siltä tuntuu. Mutta ei tässä tasoitu, toi Pekka, kun toi Pekka tai Seppo, niin tasoitu nousi. Haitas kahvi. Mä en ymmärrä, että tänne joku tulee aina valittaa, että huono lähetys ja huonoja juttuja. Helvettiä, kun te tuutte tänne. Sitä mä en tajua. Se ei vaan mulla, sitä mä en ole, mä sitten tyhmä, että mä ymmärrän. Voihan se olla. Voihan se olla. Enkä ole turhautunut. Tekoäly sanoisi tässä, että olet nyt turhautunut. En ole turhautunut. Laitan nyt kahvia. Joo, tää on mielenkiintoisia juttuja, kun aina näitä, että tämmöisiä kommentteja tulee. Eihän näitä ole pakko katsoa. En mä ainakaan mene katsoa semmoista, mitä mä haluan. No sit joku kysyy, miksi et sä pannaat tommosia katsoja. No eihän tuossa ollut mitään. Seppohan sinänsä sanoi sen asiallisesti, että ei siinä ole pannia ansainnut tosta. Mutta kyllä se mua vähän hämmästyttää.
Noin, kahvit on laitettu. Oi. Tämmöiset runnari kuin sun puoliso voi, olethan se sille mukavampi kuin tekoäly. No pitää muistaa taimesi sekin, että tekoälyhän on vaan koodin pätkää, että kyllä ihmiset on sitten erikseen, että Pekka sanoi, no vittua, kun tässä sanoi. Niin, näinhän se on yksinkertaista, Seppo. Eiku Pekka, miten menee Sepot ja Pekat noin. Harhaanjohtaja sanoi, että leikistä suuttu. En mä ole suuttunut enkä turhautunut. Mä sanon suoraan, niin kuin asia on. Eli niin kuin oikeasti, kun jos joku ruikuttaa tässä, että miksi on tämmöistä ja tuommoista, niin eihän täällä ole pakko olla, menee pois. Niin yksinkertaista. Tämä on niin kuin monessa lähetyksessä, mä oon sanonut niin monta kertaa, että on se ihme, ettei sitäkään älytä. Että ehkä se sitten on Pekan mainitsema älykkyyskysymys, ettei sitä älytä, että voi mennä poiskin. En mä itse ainakaan katso sellaisia ohjelmia, mitä mä en halua katsoa. En tiedä, onko mun valinnanvara sitten isompi. En mä siihen osaa kyllä sanoa. Mutta joo, sehän on näissä lähetyksissä periaatteessa, niin tämähän on tehty semmoisille ihmisille, joita nämä kiinnostaa. Ja niin kuin mä kerroin tuossa, että katsojat on pyytänyt, että voiko tekoälyn kanssa olla keskustelua, ja tässä eräs katsoja epäili sitäkin. No saahan sitä epäillä, mutta tämä on kuitenkin se kylmä tosiasia. Sama kuin näiden lähetysten kanssa, mulle tulee pyyntö, että voinko laittaa aamulähetyksen. Eli siellä on semmoisia, jotka haluaa näitä katsoa, ja en mä oikein tiedä, mitä tähän voi sanoa. Mutta ehkä se on se suomalainen asenne, kun joku tekee jotain, niin yritetään sitä niin kuin jollain tavalla mollata, että kaikki kun ei tekisi mitään, niin olisi kaikki onnellisia vissiin, mä luulen näin. Onneksi Suomen maajoukkue ei tehnyt näin, vaan voitti jääkiekossa. Periaatteessa tämähän on niin kuin omalla tavalla sellainen äijäparlamentti jossain huoltoasemalla, että höpötellään niitä näitä ja ei kai siinä mitään elämää suurempaa ole. Tällaiset runnari, oikeasti sä oot vielä tässä maailmassa hetken hapuli huoli-ilmoitusten kanssa. No mä olen niin kateellinen sun. Niin, tuo kateuskin on mielenkiintoinen juttu, jos sitä miettii, kun miettii, että joku on jollekin kateellinen, niin sitä syytähän ei voi tietää. Eli ihmiset on niin monista, ei se tarkoita, että on joku parketin partaveitsi tai on hienot autot ja muuta, niin joku voi olla kateellinen vaikka naurettavista pienistä asioista, mutta eihän se kateelliselle ole naurettava ja pieni. Eli näin yksinkertaisesti se on. Mutta ihmisillä on vähän semmoinen taipumus, että ne haluaa suututtaa itteensä omalla tavalla. Niin kuin esimerkiksi Pekka Vesalakin varmaan nyt suututti itse, hän halusi suututtaa itsellään noilla kommenteilla. Se onnistuu minun kanssa. Mä olen hyvin vuorovaikutteinen näissä asioissa. Jos joku haluaa suututtaa, niin kyllä minä siinä lähden mukaan heti. Ei se sen kummallisempaa ole. Tämä on niin kuin palveleva kanava. Perkeekö nokka kutiaa koko ajan, se on varmaan tuo siitepöly. Se on meidän nykyaikana niin kuin mielensä pahoittajia on todella paljon niin kuin katsojissa. Mä sanoisin itse näin, että mä kyllä aika huonosti pahoitan nykyisin mieltä, että mulla on jäänyt se pois kyllä. Jumala, nyt oli tullut Veikkauseuro, Veikkaus 29, 34 ja 23. Siellä on 3 lätkäpelistä tullut ja pari päivää tuli nyt, niin mä oon poistanut 200 nyt näistä veikkauspeleistä jääkiekossa. Hienoa, että pelit meni ne. Taimissot pienestä on moni mies katelee vai mitä Katja? No sekin, toki on sellainen kommentti, mihin mä viittäisi ottaa kantaa.
Pekka Vesalle ei suuttunut sanoa vaan tämänhetkisen mielipiteen. Niin, se on sama kuin mullakin. Mäkin sanon vaan oman mielipiteeni ja sekin on muutettavissa, kuten mä kerroin tuossa alkulähetyksessä, että mä oon pitänyt niiden naisten jalkalaitteita. Ne on näitä reiden lähentäjä koukistajien naisten laitteena, niin mä oon nyt joutunut myöntämään, että se voi kyllä käydä miehille ja on erittäin hyviä. Kyllä monet podarit sitä tekeekin. Katsotaan, että hyvä, jos rahaa tulisi. Joo, kyllä jääkiekosta vielä, mikä ei ole millään mun laji. Eli auttoiko se muuten tuossa pelillisesti? Kerppenihän voisi sanoa, kun mä en ymmärrä jääkiekosta mitään, enkä mä seuraa, paitsi nämä MM-kisat mä katon. Niin auttaako se tässä, että niillä on liian tiukka se tietämys, mutta mä oonko tämmöinen, niin en ymmärrä siitä mitään, niin vähän semmoinen mummo, kun pelaa vakioon, pistää merkkejä vaan miten sattuu, niin vähän samanlaista, niin sen takia, kun se sitten osuu. Voihan se olla. Omalla tavalla mä tiedän paljon enemmän tuosta englantilaisesta jalkapallosta, ja siinä mä en nyt osu kanssa kirveelläkään, mutta jääkiekosta mä en mitään ymmärrä, niin siinä mä sitten osun. Se on outoa. Paitsi nythän Jokerit nousee ilmeisesti pääsarjaan, niin kyllä mä aion Jokereiden pelejä katsoa, että. Omalla tavallaan se on semmoinen joukkue nyt, mikä voisi olla mun, koska mä olen Itä-Helsingissä kanssa asunut paljon. Toki en mä tiedä nykyjokereita, onko siinä mitään tekemistä enää Itä-Helsingin kanssa. Katja sanoi, että miten runnari soru vittu, pitäisikö sun tosiaan siirtyä potkupallosta jääkiekkoon? Niin joo, se meidän Premier Fantasukin vielä. Mutta eikö tuossa jääkiekossa ole samanlainen pelisysteemi, että voi valita jotain kokoonpanoja ja sitten katsoa, miten käy? Nyt vähän kahvia. Oi. Tässä on kyllä vähän ahdasta nyt, mutta tämmöistä tää. Joo, mä mietin tuossa, että nyt on kesäkuun 1. päivä. Ja mitä se tuo tullessaan? No eihän se sitten sinänsä tuo mitään muuta kuin se juhannus lähestyy. Ja. Mulla oli kyllä nyt ajatus ensi kesänä, mä käyn kyllä jossain juhannuskokolla. Mutta tosiaan en mä alkoholia käytä, niin en mä alkoholia ota, mutta voisi käydä kyllä jossain juhannuskokolla pitkästä aikaa. Se on vaikea vaan päättää, missä kävisi. Bones taitaa Argentiina viedä taas jalkapallon MM-kisat. Eikö se ole Saksan vuoro viedä? Siellä oli, siellä oli Ranska ja Englanti loppuottelussa mestareiden liigassa. Niin. Taimo sanoi, että maisterina sinäkin voit vastata, jos tiedät Katjalle. Mutta kyllähän tuossa noissa peleissä ihmiset on pistänyt kovia sijoituksia. Mä ymmärrän sen, kyllä Suomi tuossa oli suosikki tuossa pelissä. Ja kerroinkin oli ihan kohtuullinen, mutta kyllä toi pelaaminen on semmoista, että missä vaiheessa mulla on tämmöistä muutama euron peliä. No nämä oli kalliimpia nämä. Tämä tulosveto, no Sveitsi Norja maksoi 9 €, mutta se piti. Ja sitten tämä oli pitkä veto, oli 8 €, oli tämä tasapeli ja se piti, mutta periaatteessa jos nämä ei olisi pitänyt, niin siinä olisi tullut 17 € miinusta, mikä mun budjetilla on aika kova. Olisi ollut kova miinus. Eli toisin sanoen näillä peleillä, kun tuli niin nyt mä en kyllä pelaile yhtään mitään. Mä jäin plussan puolelle jääkiekkokisoista.
Ja mun mielestä se on ihan hyvin, mutta ei mitään huimia summia, kun mä pelaan aika pienillä panoksilla, niin. Sehän monesti jonkun voittaa jonkun pelin, niin sitä lait sijoittaa uudestaan, luulee, että sieltä tulee, että se on niin kuin sampo, mutta ei se ole. Kyllä se sitten äkkiä meneekin. No. Kyllä sitä vaan on näin, kun miettii, niin täytyy sitä juhannustakin etukäteen miettiä, vaikka mä nyt silleen juhlin, mutta kaikki nämä, miten liikkuu ja muuta, ja vähän välttää ruuhkaa ja näin edespäin. Se on kuitenkin se yksiltävä, niin kyllä se näin. Taimisi lähtee pois. Pitikö se Taimisi erikseen mainita? Pidätkö se lähtöäsi niin merkittävän? Elvis on poistunut rakennuksesta. Oi. Mikähän mulla oli vielä yksi aihe tässä tälle aamulle, niin mä mietin, että mistä voisi vielä käydä hieman keskustelua. Katsotaan, jos se kohta tulisi. Oli mulla vielä joku. Tässä oli niin pääaihe, että oli tuo jääkiekko ja sitten tuo reiden ojentaja ja lähentäjä laite, mitkä oli niin pääaiheet tässä. Ja tekoälyhän tuossa tuli vaan Taimissa kun et vastaa kysymykseen, siis sä kysyit Katjalta. Vai mikä? Mulla ei näy kyllä mitään tuossa. Sä kysyit Katjalta, että pienestä on monimies kotelinen vai mitä Katja? Siinä ei muuta kysymyksiä näy kyllä Taimissa. Tämä Google väli poistaa noita kysymyksiä, ei siinä mitään. Mutta jos mietitään MM-kisojen jalkapallossa, niin Saksahan se voittaa. Saksa tai Brasilia, nehän on selkeitä valintoja. Totuus on toki aina vähän toisenlainen, mutta selkeitä valintoja noin voittajaksi. Et niitä mä seuraan kyllä noita maailmanmestaruuskisojen jalkapallossa, ne on kyllä kiinnostavia. Mutta ei noin oikein sinänsä noin maaottelut ja mestareiden liigat, ne ei saa semmoista mielenkiintoa aikaisemmin. Tämä on tullut joku uusi toiminta taas tuon sivu. Katsele muistojasi vuosien takaa. Mitä helvettiä taas päivityksen myötä. Katja, mikäs kyssäri? No mennään hapuilla, eli paras voittaa niin pelit kuin rahat. Huomenta Vaaki, mites Argentiina? Mä en tiedä kyllä nykypäivän Argentiinasta mitään. Maradona aika Argentiina oli aika hyvä, mutta mä en tiedä nykypäivän Argentiinasta. Mutta voihan se olla, että Ranskakin on taas hyvä, vaikka mä erikoisesti en dikkaa kyllä Ranskasta, mutta kyllähän se voi. PSG moitti tuon mestareiden liigankin, niin voihan se olla, että Ranska taas on kova. Mutta mitäs jos siellä jalkapallo MM-kisoissa tulee joku yllättäjä, joku Afrikan maa tai Aasian maa? Onhanas Messi. Joo, mä en dikkaa Messistä yhtään. Että mä oon niin kuin Ronaldon miehiä, en ole Messin miehiä. Vaikuttiko Vonhana tuossa arvioon? Se voi olla.
ja se myönnetään. Aki sanoi, että suuri musta hevonen Portugal. Mutta voihan se joku Afrikan maakin pärjää. Ai. Joo, mukavaa maanantai-aamua kaikille. Tässä on tiukkoa keskustelua tuolta tekoälyn kanssa tänään ja Seppo Hovimestaria vähän ohjeistettu tässä mielipiteen vaihdosta ja näin edespäin. Että semmoinen mukava myönteinen lähetys tämä on. Kannatatko mitään Valioliiga seuraa? Nyt en kyllä oikeastaan. Mä oon joskus kannattanut Southamptonia, Arsenalia ja joskus mä oon digannut Tottenhamista, mutta joo. Toki Luton, kun olisi pääsarjassa, niin kannattaisin, mutta nämä on näitä. Nythän sinne Coventry nousee, niin sehän voisi olla tietysti semmoinen mielenkiinnon kohta, mutta ei nyt varsinaisesti, en mä kyllä kannata mitään joukkuetta sillä tavalla. Mulla ei oikein fanituskulttuuria ole, että mä en oikein fanita mitään. Valitettavasti. Ei ole sellaista mulla kyllä. Ipswich, joo. Joo, ei mulla ole fanit. Mä en ole ikinä fanittanut oikeastaan mitään. Ei laulajia. Ponelämmästä mä tykkäsin, niillä on hyviä kappaleita, mutta en mä nyt niitä fanittanut kyllä. Tai mitään muuta. Rauli Baddingin mä oon nähnyt livenä tuolla yhdessä kämpässä, kun se oli ottamassa Algomahooliin. Ja Remu mä oon nähnyt livenä soittojen ulkopuolella ja niin edespäin, mutta en mä nyt niitäkään kyllä fanita. Ja. Ei mulla kyllä ole semmoista fanituskulttuuria ollenkaan. Ehkä se johtuu siitä, kun aikoina oli se Esko Kivikoski, se tietäjä, ja se tuli tuonne pikkukylän kaupalla, ja mä olin siellä pällistelemässä, niin jomalla tavalla, kun se oli jossain radiossa, se tuntui silleen niin kuin ylimaaliselta ihmiseltä, mutta kun se näki sitten paikan päällä, niin semmoinen tavallinen isomahainen ukkohan se oli. Eli olisiko siihen mun fanitus loppunut sitten vähän kaikkea. Kun en mä oikeastaan ostanut mitään levyjäkään eikä mitään tällaista. Joskus on ajomatkalle ostanut jonkun Juisen jonkun kasetin ja sitten Turos Heavy-kasetin, mutta siinä ne melkein on sitten. Sitten mä oon itse nauhoitellut jotain satunnaisia matkavideoita, mutta ei voi puhua kyllä fanittamista. Aki Suurin sanoi, että olisit sanonut Arsenal, mulla on 12 kappaletta pelipaitoa, olisin lähettänyt, on ikuinen tykkimies. Joo, ei se ehkä mulle mene niistä. Jos sulla on Jokereiden pelipaita, niin sitten ehkä voisi onnistua. Mutta Emelihan fanittaa Arsenalia, että ne voi olla kyllä Emelille vähän isoja sitten. Mutta kyllä mä oon siis joskus Arsenalia digannut ja sitten Southamptonia ja pääsarjan joukkueesta. Mutta ei ole semmoista ollut niinku oikein fanitusta. Mä muistan aikoinaan joskus tuolla kultaisella 80-luvulla, niin mullahan oli niinku seinä täynnä noita Englannin liigan viirejä, siellä oli niinku vähän kaikkia sitten. Ja siinäkin oli pääpaino siinä, että mitkä oli hyvän näköisiä. Manu-viiri oli silloin aika hyvä ja Arsenalin ja mitä siellä oli muuta näitä. Ja sitten noita kolmiomallisia lippuja, niitä mulla oli joskus seinä täynnä. Ja se oli joskus 80-luvulla. Mutta mä en enää kyllä laittaa seinälle, että siinä sekin on vähän mennyt. Mutta en mä silloinkaan mitään yksittäistä seuraa kyllä oikeastaan. Eli jotkuhan on, niin kuin sä sanoit, että ikuinen tykkimies. Jotkuhan on just sille, ne valitsee jonkun seuraajan, ne on niin kuin
alusta loppuun saman seuran jäseniä. Lilitson nyt hävettää, muistin vasta hetki sitten tarkistaa, voittiko Suomi. Mutta sen hän näki Lilit tämän aloituskuvakkeesta tämän lähetyksen, niin siitä hän näki. Joo, hieno voitto Suomelle ja kova oli vastustajakin, ei voi kyllä yhtään sanoa, vaikka oli Sveitsi, niin ei voi sanoa. Sehän on ollut monena vuonna loppuottelu Sveitsiä. Nyt mä mietin, että ei varmaan ensi vuonna ole, koska 3. kerta yrittänyt jo voittoa, eikä se tule, eikä saada maaleja aikaan, niin mä en usko, että enää niitä kestää se enää tulla. Mutta Norjallahan oli nuori joukkue, niin Norja voisi olla kyllä, tai voi olla Sveitsilläkin oli, mutta mä en usko Sveitsiä enää kyllä. Harmi, että oli Suomi vastassa. Se oli omalla tavalla harmi, vaikka toisaalta Suomi voitti tämän maailmanmestaruus oli hyvä, mutta toisaalta harmi, että oli Suomi, koska Sveitsi olisi minkä muun tahansa joukkueen olisi voittanut. Mitä mieltä olette muuten? Kävikö Sveitsillä huono tuuri, että Suomi oli vastassa? Koska mä oon sitä mieltä, että sama mikä muu olisi ollut, niin Sveitsi olisi voittanut. Mikä on teidän mielipide? Katja sanoi, että kävi huono tuuri. Niin, Suomi vastassa. Toki yleensähän se käy niin, että noin loppuottelussa on aina joukkueet, mitkä on pelannut aika hyvin, ettei kai siinä, mutta sanoisin näin, että Suomi pelasi mun mielestä erityisen hyvin tänä vuonna. Koska mä seurasin tuon Suomen otteita ja tiedätte, että kriittisesti, niin kyllä mä sanoisin, että Suomi pelasi kaiken kaikkiaan aika hyvät kisat. Mä en nähnyt siellä isoja semmoisia mokia ja epäonnistumisia. Muutamia oli se poikittainen maila selkään, mihin mä niin kiinnitin ajat sitten huomioon, että miksi sitä pitää harrastaa, kun siitä ei joku haittaa. Ja se näkyy tässä finaalissakin, mutta nämä on näitä. Kai se on silleen, kun se pelitempo on niin kova ja intoa paljon, niin tehdään tuommoisia typeryyksiä. Kai se on näin, mutta voiton jälkeen kaikki unohtuu. Aki sanoo, että kävi Kanada ja Ruotsi olisi ollut voitettu Sveitsillä. Kyllä, niin on. Kyllä. Ja Tsekki ja Norja. Siinä se oli melkein ne realistiset. Lilit sanoi, tarkisti ennen kuin tulin tänne. Aurinko nousi samalla tavalla niin kuin ennenkin ja pyykkiä täytyy pestä ja ruokaa laittaa. Meinaatko, ettei ole maailma pyörähtänyt pois navaltaan? Niin kai se on. Tässä oli puhetta tuossa alkulähetyksessä, että jotkut ovat ottanut vapaapäivän töistä. Niin omalla tavalla sitten, omalla tavalla se maailma kuitenkin jatkaa pyörimistään. Mutta onhan se hyvä, että on ilon hetki ihmisten elämässä kuitenkin. Tuossa Katja puhui siitä, että kun vapaapäivä joku ottaa töistä tai saikkuu, niin omalla tavallaan se voi olla näinkin, että se ihmiselle on tärkeitä tämmöiset juhlahetket, että tehdään sitten tämmöinen ja ollaan ja sitten painetaan niska limas taas töitä, kun on saatu juhlat juhlittua. Eli henkinen nollaus voi olla tuommoinen peli. Toki jos sitten tulee tappio, niin se voi olla kahta syvempi se suo sitten. Katja mies, no joo, mutta olisi ottaa palkattu vapaa eikä saikkua. Katja on tiukkana tässä. Töitä painetaan ja rahaa otetaan eikä mitään palkattomia vapaita.
Mutta jotkuhan noista voi olla sillä tavalla, että työnantaja sulat. Se voi olla työnantaja itsekin vapaalla. Onhan näitäkin. Mistähän muuten suomalaiset hakee useimmiten sairaslomaa? Onko se flunssa vaiko selkäkipu? Joskus aikoina oli se selkäkipu, mutta mistä työssä käyvät suomalaiset hakevat useimmin sairaslomaa, enkä tarvitse terveydellisiä ohjeita? Työssä käyvät suomalaiset hakevat sairaslomaa useimmiten työterveyshuollosta tai oman kunnan Niin kysyi, mistä vaivoista ne yleensä hakee. Työssä käyvät suomalaiset hakevat sairaslomaa useimmiten tuki- liikuntaelinsairauksien, kuten selkä- ja nivelkipujen, sekä mielenterveyden häiriöiden, kuten masennuksen ja uupumuksen vuoksi. Myös lyhyet hengitystieinfektiot ovat hyvin yleinen syy. No missä järjestyksessä noin 3 menee? Mikä on yleisin ja mikä on vähiten yleisin? Kelan virallisten tilastojen mukaan järjestys yleisimmästä vähiten yleiseen on seuraava. 1. Mielenterveyden häiriöt, yleisin syy, erityisesti ahdistuneisuus ja masennus. 2. Tuki- ja liikuntaelinsairaudet, toiseksi yleisin syy, kuten selkä- ja nivelvaivat. 3. Hengitystieinfektiot, lyhyissä poissaoloissa hyvin yleinen, mutta pitkissä sairauslomissa selvästi vähiten yleinen näistä 3. Enpä olisi tiennyt, että mielenterveyshäiriöt on suurin. Kyllä mä luulin, että silloin kun mä olin joskus ollut Raksalla töissä, niin silloin ainakin oli aika usein ihmiset valittiin selästä ja varastohommista, mutta tietysti ne hengitystie, flunssat ja tällaiset, mutta enpä olisi uskonut, että mielenterveysongelmat on noussut kärkeen. Maailma on Katja muuttunut. Maailma on muuttunut. Huomenta vaan, Mia, ja mukavaa maanantai-aamua. Aki sanoo, että migreeni. Ei ollut kärkipäässä toi. Eli aika outoa kyllä. Mä oon vähän yllättynyt tuosta tuloksesta. Mä itse epäilen, että selkäkivut ennen oli hyvin suosittu aika, tai siis tapa ja yleisiä. Mutta. Ja 3. oli sitten nämä hengitystiet, eli flunssat ja muut. Katja, että mielenterveysongelmista kun valittaa, niin se on no jatkossa tiettyihin paikkoihin. Mutta mä oon vähän, Katja, sitä mieltä tässä, että jos jollakin on mielenterveysongelmia, niin sitten niitä on. Että mä en usko, että joku lähtee feikkaamaan mielenterveysongelmia. Sitä mä en usko. Eli jos sä sanot, että jos valittaa mielenterveysongelmista, se on no määrättyihin paikkoihin, mutta jos sulla on mielenterveysongelmia, niin sehän on sitten oikein, että näin on, että silloin sä toteutat sitä, mitä kuuluukin tehdä. Eli se on vielä pahempi juttu, jos salaa mielenterveysongelmia ja yrittää tuommoisiin no-paikkoihin, että mä pidän sitä huonompana asiana, kun menee ja valittaa rehdisti, että mulla on tämmöinen ja sitten määrätyt alat vaan on poissa. Niin sehän on niin kuin oikein tehty itse ja muita kohti, mun mielestä. Toki silloin, mutta eihän nyt kukaan niin kuin normi-ihminen lähde valittaa mielenterveysongelmia. Mä siihen en usko. Eli jos joku on niin kuin laiskottaa töihin tai Suomen voittoon juhliin, niin mä en usko, että se lähtee mielenterveysongelmiin valittaa. Kyllä se menee valittaa polvea tai selkää tai flunssaa tai jotain muuta. Ja jopa migreeniä, kuten Aki sanoi. Mialla on ainakin todettu mielenterveysongelmia. Niin. Mutta sä et ole eläkkeelle päässyt niistä kuitenkaan, tai joutunut, miten se nyt ottaa sitten. Jake sanoo, eikö rapula ollut kanssa joskus? Ja mä en usko, että kun Katjakin tuo sanoi just, että jos on rapula, niin pitää ottaa palkatot vapaa, niin mä en tiedä, kuinka moni hakee sairauslomaa rapulan takia. Katja sanoi, mutta kun somaleista 75% valittaa mielenterveysongelmia, ei tarvitse mennä täällä armeijaan. No toki 68 on mielenterveysongelma.
Joo, se voi olla, kun että monilla somaleilla on niitä mielenterveysongelmia. Sodasta tultu tänne, niin se voi olla tosiaan niitä ongelmia ollut. Mietin nyt, että tuut jostain aurinkoisesta Somaliasta sodan keskeltä tuut tänne pakkaseen, niin kyllähän siinä rupeaa vähän sirittämään, että kyllä mä sitäkin mieltä olen. Ei ne Katja välttämättä ole siis tuulesta temmottuja juttuja. Niin, sä en ole vielä eläkkeelle päässyt, vaikka ikääkin jo. Eihän sulla ole mitään ikää vielä. Eihän sulla ole vielä 40, kun mietit, että sulla on 30 vuotta vielä tuonne eläkeikää-aikaa. Vähän ylikin voi olla, kun eläke nousee, niin sä oot vasta puolessa välissä, niin eihän sulla ole lähelläkään eläkeikä vielä. Ei se mene niin yksinkertaisesti noin, että Katja, sä oot älykkyys siis. Vielä on 2 vuotta, niin on 40, mutta mietipä, kun sun syntymäiällä niin eläkeikä on joku 70, että 30 vuotta vielä olisi matkaa sinne. Niin. Mutta se on ihme, että ne ei keksi sulle mitään tukityötä, kun sä oot pitkään ollut työttömänä. Jos tuommoisia murheita on, niin luulisi, että ne jotain järjestää sulle jotain sopeuttavaa hommaa tai muuta. Onhan tuo pitkä aika siis odotella eläkettä 30 vuotta. Ja sitten kun mietit vielä, kun se eläkekään ei ole kovin kummonen, jos et ole yhtään tehnyt töitä, niin tai tiedä, onko silloin enää eläkkeet olemassa. Mitäs Katja on mielellä? Vieläkö meillä 30 vuoden päästä on eläkkeet olemassa? Jyri Mika sanoi, että ei helpolla nykyään pääse eläkkeelle. Ei pääse kyllä. Ja Mia, sä oot niin perunnan. Niin. Se on ehkä se ajatus kuitenkin, että se olisi liian kallista, jos kaikki pistettäisiin ongelmaiset eläkkeelle. Ja toinen asia siinä voi olla se, että halutaan uskoa, että ihminen on vielä niin kuin kykenee normielämään. Katja laittoi sulle Fasessa, mikä johtuu älykkyysosamäärä tietyissä maissa sisäsiittoisuus. Joo, kyllä mä ton Katja on tiennyt. Mä oon tiennyt tämän kyllä. Ja siinä on monta muutakin murhetta, mikä niin on näin. Ja Suomi ei tällä kertaa ole tilastoissa. Onkohan niitä tilastoja tehty Kainuussa, hei? Kainuussa tai Turussa, onko tilasto sieltä haettu? Ja tämä oli, arvoisat katsojat, huumoria, että älkää nyt pahastuko taas. Että täällä on 2 henkilöä, toinen pahastu ja toinen melkein pahastu, mutta eihän sitten pahastunut. Eli Pekkahan siis meinasi pahastua, mutta hän ei pahastunut, mutta Seppohan pahastui ja lähti potkiin kiviä ulos. Arki sanoi, että ei pääse eläkkeelle, vaikka olisi umpihullu nykyään. Niin, se on totta kyllä. Toihan oli se lääkäri, tämä Ilkka, mikä tämä Ilkka nyt oli, Kellokosken sairaalassa tämä Ilkka, mikä oli eduskunnassakin, niin sehän semmoisia pitkäaikaisia alkoholistia ja muita päästi eläkkeelle, kun ei ne ollut työkykyisiä enää. Mikä Ilkka se nyt oli? Ilkka Taipale. Niin hänhän siis kirjoitti näille pitkäaikaisille alkoholisteille ja muille niin eläkepapereita. Mutta sitten hän meni eduskuntaan, niin se loppui se eläkepapereiden kirjoittaminen. Et kävikö hänelläkin niin, että hän meni hillotolppi ääreen, niin ei kiinnostanut enää, mutta silloin hän oli hyvin tämmöinen kiinnostunut tämmöisistä ihmisten ongelmista ja muista. Katja, sä oot jo läppäähän tää on, niin no. Mutta kyllähän tää Katja, jos tänne tulee, niin kyllä tää saa mielensä helposti pahoitettu. Ei se vaadi kovinkaan paljon ponnisteluita, mutta sillähän nyt ei voi mitään. Et hyvähän se on tässä pahoittaa mielensä, ettei tuo kaupan kassalla tai muualla. Taimesiaan siellä kiilaa siellä jonossa aina ja Mä en tiedä, mulla on rauha ja seesteisyys nykyisin kaupassa. Ei mua haittaa enää, laittaako joku sitä niin muovia siihen ostosta. Jos ei se laita, niin minä laitan. Ei sekin on jotenkin, mä oon siitäkin päässyt. Mua rasitti kyllä joskus se, kun edellinen, no joo, se oli silloin siellä Prismas kävi silleen, kun edellinen henkilö ei laittanut sitä kapulaa. Ja
Minä laitoin sitten siihen väliin kapula ja menin kassalle, niin kassa rupesi mulle motkottaa, kun mä en pannut tavaroiden jälkeen kapulaa. Eli mun olisi pitänyt laittaa 2 kapulaa ja edellinen ei laittanut mitään ja se ei motkottanut sille. Niin mähän sitten siitä tein valituksen ja sain kahvipaketin siinä, mutta mä rupesin miettimään sitten jälkikäteen, että onko siinä mitään tarvetta tämmöiseen problematiikkaan. Jos ei edellinen ole laittanut, minä laitan ja panen oman ostoksen jälkeen. Siinä tulee samalla hyötyliikuntaa. Näin yksinkertaisesti se on. Ja nykyisin kyllä joo, mutta se johtuu varmaan siitä, kun ei mulla ole semmoisia kauheita kiireitä, niin Katja laittaa aina sen kapula, ei tule maksettua toisen ostoksia. Niin. Mutta se on se edellämenijä, hei. Siihenkin pitää laittaa. Yrjö, mikä joku kerran kiilasi kaupan kassan, edes kilahdin. Joo, se kiilaaminen on myös semmoinen epämiellyttävä, mutta ei se nyt sinänsä enää. Kyllähän jos joku menee siihen, niin menköön. Ei kai silloin väliä. Se on vähän, onneksi tuli nämä pikakassat. Se on kyllä iso juttu, että mä toki vastustin niitä pikakassoja vanhana jääränä alkuunsa, mutta kyllä mä myönnän sitten, että ne on aika käteviä nämä pikakassat. Eli siinä välttää monta tilannetta, kun menee pikakassalle. Että se on hyvä systeemi. Ja tämä on muuten kesäkuun ensimmäinen aamulähetys. Muistakaahan painaa yläpeukkua, niin näitä aamulähetyksiä voi tulla lisääkin. Eli sillä on aina merkitystä, että paljonko yläpeukkuja tulee, niin että viittii näitä aamuisin tehdä. Et jos ei ole silleen mielenkiintoinen lähetyksiä, niin sitten tulee pitempään taukoa, mutta ei enää ikinä varmaan lopu. On aina hauskoja juttuja sinänsä täällä katsoo. Niin. Katja huomautti kiilaamista ja huudot, sinä rasisti. Niin, ja yläpeukku, kiitos vaan ja kiitos muillekin. 13 yläpeukku, se on ihan ok. Toi on hyvä näissä ruokapaikoissa, kun on monista eläkeläisanellusta. Joskus saa 10%, joskus euroja. Mun mielestä se on paljon, kun joskus on sellainen tilanne, että on kiva käydä jossain tuommoisessa syömässä. Vaikka itse tehty ruoka on tietysti parempaa ja maistuvampaa, mutta joskus on kiva käydä tuossa ruokapaikassa. Eli kyllä sekin on semmoinen sosiaalinen juttu enemmän kuin se mennään ruoan himon takia, tai siis sen hyvän ruoan perään, näin mä sanoisin. Yrjö pisti, että Yrjö peukalo ilman muuta. Milloin mennään Yrjö heittelee kiekkoa taas? Jokuhan rupesi taipumaan pitempiä heittoja. Tällä viikolla voisi kyllä melkein käydä joku päivä. Mutta ei tänään. Tuossa oli pitkä valvominen eilen. Jääkiekossa ja aikainen herätys, niin ei ole ehkä paras rutiini. Toki mä käyn kuntosalilla tänään, mutta ei ehkä sitten toi kiekko lennä tänään. Tai eihän se ikinä oikein lennä, mutta ei viittiisi yrittää tänään. Katsotaan muuten tuo Sau-kilpailukalenteri. Mites, voisiko tuossa käydä jossain? Nyt vähän huonosti osunut nämä kilpailut. Nyt ollaan 6.16. kansalliset PU-aikuisurheilukisat. Kansalliset Pernien urheilijat pitäisi kisaa, mutta on se Perniö vähän liian kaukana. Kiekko ja paino olisi siellä. Ensimmäinen laji maksaisi 10 ja seuraava 5, eli olisi tuo niin kuin kokemuksena hyvä, mutta on se vähän liian kaukana. Auliksen muistokisat olisi Lappajärvellä. Katsotaan mitä täällä on. Miehet 6-5 kuulakiekko keihäs. Kiekko olisi siellä mukana Auliksen muistokisoissa Lappajärvellä. No on sinnekin menemistä tietysti.
Hetkinen, milloin? Se on samana päivänä. Se olisi niin kuin ensi viikon lauantaina. Pisti ilmoitukset pois, niin tarvitaan uudelleen käynnistys. Mitä paska. Joo, täällä olisi Lappajärvellä. Rokalan muistokilpailut olisi Vantaalla. Kuula ja Moukari kolmiloikka, en mä ehkä siihen lähde. Sitten olisi Kajaanissa, on sinnekin vähän liian pitkä matka. Voi. Sitten on Vilppulas kansalliset kilpailut. Pituus, seiväs, kuula, kiekko, moukari, keihäs ja juoksulajeja. Kaikki sarjat, joo. 10 maksas siellä. 11.6. mennessä. Sitten on Salossa. Pituus, kolmiloikka, keihäs, kuula. Siellä ei ole kiekkoa. Hyvä. Sitten kansalliset veteraanikisat Alavuudella. Seiväs, pituus, moukari, painonheitto. Siellä ei ole kiekkoa. Tuossa periaatteessa täällä on sitten PM-kilpailut Norjassa. Onko Timpuri muuten täyttänyt jo 35 vuotta? Se on veteranakisan raja. 60 € maksaa tuolla, onpa kallista. Mutta toskin tuonne pääsee ihan kukaan vaan. Sitten on EM-liiga Kreikassa. Kuohun tasoittava Laukaalla. Mikähän toi on? Se on kestävyysjuoksu. Joo. Ori Gamesi Torivedellä. Kuula, keihäs, pituus, korkeus, paino. Ei ole sielläkään kiekkoa. Noniin. Superpainon mestaruuskilpailut Kuortaneella. Superpainon mestaruus. Mikähän toi on? Makkara ei juoma. Kun veteraanikisoissa yleisurheilussa on painonheitto, niin lisäksi on myös erikseen superpainon mestaruuskilpailu. Mitähän se tarkoittaa? Superpainonheitto, engel, superweight throw, tarkoittaa veteraaniyleisurheilussa kilpailua, jossa heitetään huomattavasti tavallista painonheittoa raskaampaa välinettä. Painoero. Kun esimerkiksi 35-vuotiaiden miesten normaali kisapaino on 15,88 kilogrammaa, superpainossa heittoväline painaa peräti 25,4 kilogrammaa, 56 paunaa. Väline ja tekniikka. Väline on lyhytvartinen, moukarin kaltainen mötikkä, ja sitä heitetään. Mikäs tuon superpainon paino on plus 65-vuotiailla? Yli 65-vuotiaiden M65 ja N65 sarjoissa superpainon painot ovat miehet M65 44 paunaa eli 19,96 kilogrammaa. Naiset N65. Joo, se on melkein tuplat painavampi. Enpä ole tiennyt tuommoista superpainoa. Se on aika paljon, 20 kiloa heittää, niin
Joo, ei olekaan mitään läpihuutojuttuja. Tuossa on Töysän korppukisat, mutta siellä ei ole kiekkoa. Ei. Piirin myöntämä kilpailut veteraanikan Polvijärvellä. Siellä ainakin sitä Suomessa liikkua. On siellä kiekko, mutta ei ole kyllä mitään asiaa. Polvijärvi. En tiedä. Polvijärven vauhti, Mutalan riento, Juuan urheilijat. Toi jos kyllä kesämatkana voisi olla ihan hauska käydä Polvijärvellä. Katsotaan. Polvijärvi. Se on Joensuun yläpuolella ja Outokummus tonne. Periaatteessa Joensuun kautta Polvijärvi. Kuopion korkeudella. No niin. Toihan voisi mulle kesäreissuna olla ihan hyvä. Kun mä oon miettinyt sitä, että pitäisi käydä Itä-Suomessa vähän ajeleen, niin missä se nyt oli? –16.8. eli elokuussa. Nythän muuten kuninkuusravit on Teivossa 31. päivä kesäkuuta elokuun vaihteessa. Edellyttää lisenssi. Mulla on lisenssi. 12 € laji. Polvijärvi. Olisi kova. Olisiko katsojat kova käydä Polvijärvellä heittämässä kiekkoa? Mutta mä epäilen kyllä, ettei siellä mitään pärjää niille paikallisille, mutta kuitenkin on niin kuin kesäreissuna. Et omalla tavalla, kun mä puhun näistä, niin mä samalla mietin sitä, että missä voisi kesällä käydä jonkun reissuun heittää, niin tämmöinen on semmoinen kuin joku syy lähtee. Että jos niin kuin miettii, että meillä on aikoinaan tuo asuntoauto tai matka-auto, miten nyt sanookin, niin siinä oli ajatus aina, että lähtee sillä toiseen kaupunkiin, mutta sitten kun meillä ei ollut mitään oikein suunnitelmaa, niin se oli periaatteessa se, että ajat monta 100 kilometriä jonkin kaupunkiin, missä käyt sitten APC:llä, Prismassa tai Sittarissa, niin siinä se melkein oli sitten. Ja sitten oli joskus, oli tuonne Valkeakoskella, oli siinä Apia vai mikä se oli se leirintäalue, niin töiden jälkeen sinne ajoin niin viikonloppuna vähän rentoutumaan, niin juttuhan tuli siinä sitten, että siellä porukka tietysti viikonloppuna ryyppäsi ja rälläsi, niin unet jäi aika vähän, niin kyllä se sitten tuo matkailuautolla meneminen vähän jäi. Että kyllä se melkein on nykypäivänä, jos lähtee, niin joku suunnitelma ja sitten ottaa jonkun edullisen yöpymisen, niin se on ihan hyvä. Katja, sä oot hyvä otsikko Iltalehdessä Leijonilta häpeämätön biisitoive suorassa radiolähetyksessä. Onko se Katja del Gliederin, voiko se olla, vai onko se joku muu häpeämätön biisitoive? Katja, se oli se, laittakaa se Sveitsin maalilaulu. Niin se oli vähän sama kuin Ruotsin del Gliederin, joo okei. Onko se häpeämätön? En mä tiedä. Joo, kellohan lähestyy 10 taas. Tässä on mennyt jo 2,5 tuntia melkein. Aika hyvin tämä aika tässä kyllä kuluu. Katja, niin ei ole. Jos mainostaa, että se on voittajalle, niin se on. Niin.
En tiedä sitten tuosta. Mutta kyllähän suomalaisilla oikeus juhlia voittoa, olihan se hieno, kyllä mä sanoisin näin. Koska Suomella oli nyt kerrankin semmoinen vahva joukkue, että tuntui, että ei ollut mitään semmoista sattuman kautta jatkoon menoa. Ja. Tuossakin oli Suomen maali, kun Suomi teki sen maalin ja se oli liian korkealla mailalla tehty, niin se oli ihan selkeä. Sitten tietysti katsoja voi miettiä joku, että olisi vähän aikaa odottanut ja sitten laittaa, mutta eihän tuommoisessa pelissä odotella mitään. Että kiekko kun tulee kohin, niin se runnataan maaliin, vai mitä olette mieltä? Mia, sä oot ollut hyvä live. Kiitos. Kiitos, joo. Vaikka tämä on tämmöistä höpötystä ja käyty monia asioita läpi. Ja omalla tavallaan siitä hyvä live, että muutama on pahoittanut mielensäkin tässä, vaikka se ei ole tarkoitushakuista, mutta kun joku lähtee tuommoisia juttuja heittämään, niin mä nyt sanon niihin vastineen, ja sehän on mun vastine, että ei kai sen kummallisempaa. Aina mä en jaksa reagoida, mutta tänään oli semmoinen hyvä paikka tässä kommentoida. Varsinkin kun on kesäkuun ensimmäinen live. Ja mun mielestä toi tekoälyn kanssa keskustelu on aika hauskaa kanssa. Katja sanoi, että olihan se hyvä voitto. Parkoviakin yritettiin vetää, jos minkä lehdistössä jopa siinä, kun hän on voittomaalin tekijä. Vai vääntää, joo. Joo, se on kyllä kummallista, mutta se on se tietyllä tavalla, ihmiset haluaa sanoa oman sanansa. Mutta kuten mä kerroin tässä lähetyksen alussakin, niin en mä olisi paljon paremmin itse pystynyt pelaamaan. Sen mä myönnän suoraan. Eli monet katsojat, kun katsoo näitä kisoja, niin tämä penkkiurheilu on se laji, missä tiedetään kaikki ja osataan kaikki, mutta mä en ole sanonut, että mä en tiedä enkä osaa, niin se käy siihen silloin, että en olisi paljon paremmin kyllä pysty pelaamaan. Joo, ja kannattaa muistaa, että tämähän on siis omalla tavalla huumorilähetys, että eihän tässä ole mitään tarkoitus kenenkään elämää muuttaa tai mitään muutakaan. Että tämä on tämmöinen huumorilla heitetty ja kerrotaan vähän päivän tapahtumista ja tämmöinen. Sen kun katsojat vielä kaikki ymmärtäisivät, että tämä ei ole mikään tietotoimisto. Tämä ei ole Runnarin tietotoimisto, tämä on tämmöistä viihteellistä, vähän niin kuin huoltoasemilla äijäparlamentti, vaikka täällä on naisiakin paikalla, niin tämä on vähän semmoinen, että pölötetään niistä ja näistä ja ei tämä mitään elämää suurempaa ole. Niin ei täällä kannata oikeastaan käydä itseänsä suututtamassa, että eikö ne löydy tuolla oikeasta elämästä, jos tarvetta on suututtaa. Mutta se on vaan tämmöistä, että ihmiset ei aina ymmärrä, että tämä on omalla tavalla showta ja niin se on vaan ymmärrettävä. Eli tämä on pieni osa semmoista viihteellistä showta, että ei tämä ole mitään vakavaa eikä kenenkään elämään muuteta eikä anneta elämäntapaohjeita. Mutta tietysti joku kysyy, niin voin mä kertoa, mitä mä itse teen, mutta en mä nyt anna mitään, että jonkun täytyy tehdä näin. Et se ei ole mun tapa yleensäkään toimia. Osaan kyllä ohjeistaa, mutta en tyrkytä mitään. Paitsi jäsenyyttä tyrkytä, muut liittykääpä jäseneksi. Yrjö Mikael sanoi, että miksi itse olisin tehnyt voittomaan varsinaisella ajalla. Just näin. Joo. Katsotaanko, jos käytäisiin keskiviikkona heittää kiekkoa vähän. Mulla on tässä, tänään mulla on vähän kuntosalia ja sitten vähän muutakin tuossa. Ja tiistaina mä en vielä tiedä mitä siinä on, mutta yleensä kun mulla on päivä, mistä mä en mitään tiedä, niin sitten siihen tulee kauhea kasa kaikkia pikkuhommaa ja sinne tänne ja tonne ja niin edespäin. Niin, jos me siirrämme sitten keskiviikkona, niin se voisi olla hyvä päivä käydä vippaa vähän kiekkoa. Miia liittyy tässä kuussa takaisin, kun tulee tuet. Hyvä Miia. Siellähän tulee katsojille varmaan sitten, mä laitan, kun mä käyn kisoista, niin pistän niitä jäsenille
videot. Ja muutenkin mä laitan jotain tuossa aina välillä. Välillä katsojat niin pystyvät myöskin näkemään jotkut videot aikaisemmin. Ja onhan siellä toi, kun Yrjön kanssa käytiin kiekkoa heittämässä, niin sehän löytyy vain jäsenille. Siellä näkyy se raju todellisuus, että kuinka monta maailmanennätysheittoa kumpikin teki. Ai niin, tuli mieleen tuosta toi painon heitto. Pitäisi sekin aloittaa, koska se olisi ensi vuonna tarkoitus siihenkin osallistua, mutta se on vielä semmoinen. Mä tein itse tuommoisen painon Ikea-kassista ja mä kävin heittämässä sitä, niin mä vedin nenälleen, siitäkin on video. Katja sanoi, että oli kovat heitot. Ai niin, Katja pääsee katsoa jäsenenä, joo. Joo, ja ne oli silleen niin kuin extempore-heitot tehty, että siinä ei ole mitään valmistautumista. Ja täytyy vielä katsella tuosta pari videoa noita heittoasennosta. Niistä saa kyllä hyvää infoa. Mä oon heittänyt itsekin tuolta liian alhaalla. Eli omalla tavalla, kun jos heittää jonkun, niin sen vetää niin täältä alhaalta, mutta nuo kiekkoheittajat vetää sen tästä ylempään, niin se on vaikea saada tuonne pääkoppaan sekin heitto. Mutta kyllä kai se ajan kanssa menee sekin oikein. Mutta en mä mitään pyörähtää osaa, koska siinä kävisi niin, että olisi jalat solmussa ja pyörtyisin sinne kentälle. Joo. Ei se ole helppoa sekään, vaikka tuntuu siltä. Ja se on vähän oikeastaan omiin heittoon vaikea arvioida, kun ne näkee sitten kilpailussa. Et mä olin siellä Kuortaneella, kävin veteraanikilpailussa ja kiekon heitossa. Ja jokaisella heitolla paransin tulosta. Ja mä sain hopea siitä ja siinä oli 5 kilpailijaa mukana. Eli mun mielestä se oli hyvä suoritus eka kilpailu, vaikka tulokset ei ollut kovin kummosia kenelläkään, niin kuitenkin. Eli 5 joukossa hopeaa. 1 heitti paremmin, 1 heitti huonompi ja 2 diskattiin. Eli 5 kilpailijaa siinä niin oli ilmoittautunut. Mun mielestä se on aika hyvä määrä. Ja aina kun täällä joku sanoo, että kun joku menee kilpailemaan ja saa mitalin voittaa, ei ole muita kilpailijoita, niin se ei ole kilpailijan vika. Että jos miettii, että katsoo jotkut kisat, niin kuin mäkin nyt katson, mä maksan osallistumismaksun ja sitten on lisenssit ja kaikki muut maksun ja lähden kisaan, niin enhän mä sille voi mitään, jos ei sinne ketään muuta tule. Eli pitäisikö sieltä kaupalta käydä joku notkuja hakemassa kilpailuja ja maksaa sen lisenssit ja osallistumismaksut, että se tulisi kilpailemaan, ei siinä olisi mitään järkeä. Eli Eli se on juuri näin. Eli se on just näin, kun joku miettii, että kun menee kilpailuihin ja ei ole muita osallistujia voittaa, että se on vähäarvoisempi se saavutus, mutta ei se ole, koska kilpailuun pitää ilmoittautua ajoissa ja lisäksi pitää olla lisenssi maksettuna, eli sä et pysty tietämään, tuleeko sinne kukaan muu kilpailemaan. Eli nyt esimerkiksi, jos miettii Perniössä on tuo kilpailu, niin mä voisin sanoa kyllä, että sinne tulee kilpailijoita ja taso on kova, mutta on se vähän kaukana lähteä tuonne ajamaan. Täältä katsottuna matka tuntuu pitemmältä. Yleensäkin Etelä-Suomeen meneminen on pitempi kuin pohjoiseen, niin mä oon sitäkin mieltä. Joo. Siinä on ne ruuhkat ja kaikki muut kuviot. Pitäisi olla sitten jotain muuta asiaa sinne päin, mutta eipä mulla paljon tuonne Turun suuntaan ollut sen jälkeen, kun sieltä muutin pois. Jonkun vuoden kävin vielä hommissa siellä, mutta kuitenkin se sitten loppui se Turussa pyöriminen. Katja sanoi, oli kovat heitot, joo, ehkä vaan sillä suoralla heitolla ei pyörähdykseen voidaan sitten nauttia näistä lähetyksistä jatkossa. Niin. Joo, se kun yrittää kierrättää, niin menee ukkosolmuun täydellisesti. Näin se on.
Kaatesa, nyt tuli todella erikoinen tieto Leijonan kansalle. Ei päästä välittämään tunnelmia ja kotijoukkojen saapumista Suomen kamaralla. Aha, onko Finnairilla joku problematiikka siellä? Seppo saattaa niin jurrissa, ettei haluta näyttää. Veinaako se noin Seppo? Voi se olla, en tiedä. Mä muuten katsoin tuossa äsken, niin huvikseni, kun tässä on vähän ollut ilmassa, että muutama pahoittanut mieleensä, niin mä katsoin montako alapeukkua oli tullut lähetykseen, niin ainoastaan 2. Ja mä en usko, että Seppo on painanut alapeukkua, mä en siihen usko. Seppo on kuitenkin semmoinen, vaikka se suuttuu, niin mä en usko, että se tekisi sellaista. Ja toisaalta Pekka on tämmöinen niin kuin vanhan kansan mies, niin hän tuskin edes tietää sitä toimintoa, niin se on joku muu pahoittanut sitten mielensä, mutta se on hyvä, että mieltäkin joku pahoittaa, ei siinä mitään. Kaatila, tärkeintä haastattelut, live-lähetykset sallitaan vasta illalla järjestettävässä kansanjuhlassa. Oisko ne kännissä? Yrjö Mikael sanoi Jutilaa mukailen, leijonat menee eteenpäin. Ai niin, Timelessi, joo, kun se ei saanut Katjalta vastausta, niin Timelessi veti alapeukku. Näin no. Seppoa mä en usko, että mä en Seppoa syytä, mä epäilen, että Seppo ei ole tehnyt sitä. Enkä mä usko, että Pekka Vesalakaan, se ei ole sen tyylinen ehkä. Tai kun se on vanhan kansan mies, niin ei se noita peukutusjuttuja tee kumpaakaan suuntaan, vähän luulen näin. Joo, eli Timelessi saattoi muuten olla, joo, kyllä. Katja ei vastannut, niin sen mielestä lähetys on huono. Mutta näin nämä menee, ei kai siinä. Joo, semmoista se on. Nyt mä oon täysin hirveästi fundeeraa, mitä mä teen ruokaa. Tuossa olisi tuommoinen porsaan liha, mikä pitäisi sanoa uuniin, mutta jaksas mä venttaa sitä. Katja, ja sitten tiennyt edes mihin vastaan, mutta heitin jotain vaan. Ei. Katja, sähän toimit kuin tekoäly. Katja toimi kuin tekoäly. Se ei tiennyt mihin se vastaa ja silti se heitti vaan vastauksen miellyttääkseen Timelessia. Jumalauta, nyt sä oot käyttänyt Katja liikaa niin nyt sä oot käyttänyt liikaa tekoälyä, sä heität jo vastauksia miellyttääksesi kysyjää, eikä tarvitse olla faktaa. Mutta eikö se ollut vaikea saada tekoäly myöntää, että se valehtelee? Se niinku yrittää mennä siihen ohjelmoinnin taakse ja muuhun, mutta on ihmiselläkin niinku fysiologia, jos se valehtelee, sama asiahan se käytännössä on. Mutta se väittää, että ei tietoisesti valehtele. No ihminen välttämättä itsekään aina tiedä valehtelevansa. Että meillä on tämmöisiä patologisia valehtelijoita, jotka valehtelee aina ilman tietoisuuttakin välillä. Että omalla tavallaan tekoäly selkeästi valehteli kyllä. Erittäin hyvin sanottu, että tee lihakastike. Hyvä idea, erittäin hyvä idea. Mutta mä en tiedä, jaksas mä nähdä vaivaa, että pitäisi mennä tolleen nopeammin. Hei, mullahan tuo kaapissa broileri ja riisiä, kermassa haudutettu broileri. Se oli sunnuntain ruokana, sitähän mä nauskutan naamaan.
Mä voisin oikeastaan tehdä tuon ruoan tässä samalla, että mä en vielä lopeta lähetystä. Mitä te olette mieltä? 1, niin lopetetaan lähetys ja 2 jatketaan ja te läski itsellesi ruokaa. Niin katsojat, mitä mieltä olette? 1 jatketaan ja 2 te läski itsellesi ruokaa jopa lähetys kiinni. Yrjö Mikael sanoi, että diplomaatti vastasi ja Miia laittoi, että 2, eli te itsellesi ruokaa läski jopa lähetys kiinni. Ja Katja vastasi samaa ja erittäin hyvin sanottu. Jouni sanoi 1, että lähetys voi jatkaa. Ja Katja sanoi, nythän se itse mukaisesti, että 2 oli jatketaan. Eikä mennyt noin. Otetaan uudestaan. 1 jatketaan ja 2 lopetetaan. Seppo korjasi jo. Tämmöistä on. Tämmöistä Seppo. Rupesiko siinä jo ruoka maistuu suussa? Tämä on live-lähetyksen Antti, virheet sattui. Joo, sanoin näköjään erilainen. Okei. No mä ihmettelinkin 2. Joo, tämmöistä tämä on live-lähetyksessä, sattuu kaiken näköistä, että ei tässä ole mitään käsikirjoitusta. Mulla ei ole siis mitään käsikirjoitusta, mulla ei ole mitään muistilappua ja muutenkin muisti on Alzheimer-potilaan tasolla, niin tämä on muuten rehellistä livetystä. Ei ole mitään muistilappua. No, tuossa on noita tulosveto- ja pitkävetolaput, kun mä katsoin, että tuleeko rahat tilille, mutta olisi nyt tulokset muutenkin muistunut. Mutta joo, tämä on rehellistä livettämistä, ei ole mitään muistilappua eikä muuta. Yrjö jatkaa numerosta 5. Nyt mä lähden tekemään ton, ei tos kauan me. Tämä on nopeata, kun on air fryer. Eli kiertoilma lämmitys. Ai täällä olisi koko peruna. Pannaanko vähän sitä ja tätä ja tuota. Missäs täällä riisit on? Ei jumalauta, nyt tuli kriisi, mulla ei riisiä. Onko tuo? Ei ole. Ai riisit tuli eilen syötyä kaikki. No, onneksi täällä on perunaa. Mennään sitten peruna. Kermaista kanaa. – 200 astetta 8 minuuttia. No niin, 16 yläpeukkua, hienoa, kiitos yläpeukusta. Lisääkin saa vielä laittaa toki, että kun lähetys jatkuu, mutta katsotaan tuosta, mä teen teille kysymyksen.
tuu meitä varmaan pois kyllä tuon vaihtoehto. Toi on vähän huono. No niin, tuossa on sitten kysymykset. Koska ainahan sitä pitää vähän jälkiruokaa olla. Saa nähdä muuten, mun täytyy jälkiäänittää tai laittaa tämä sveitsiksikin, niin, jos sveitsiläiset katsoo tätä. Toi on kyllä hyvä keksintö iPhone. Mä oon käyttänyt sitä tosi paljon. Siitä on aika monta vuotta, kun me luovuttiin Mikrosta ja aika hyvin tyytyväinen on, että näin tehtiin. Yrjö aloittaa, että rahkaa, koska rahuta runnari. No toi on hyvä oivallus sinänsä. No jonkun mielestä jogurttia ja jonkun mielestä mansikoita ja suklaata ei epäile kukaan. No nyt tuli suklaa Nyt on kaikkia vaihtoehtoja epäilty. Elämme jännittäviä aikoja. 4 minuutin päästä on toi ruoka lämmennyt ja sitten sen jälkeen syödään jälkiruokaa ja katsotaan mikä se on. Erittäin hyvin sanottu, sanoo mansikoita. Voisiko maanantai-aamuna olla mansikoita? Onko mä käynyt kedolla jo aamusta? Ai nyt alkaa tuoksuun toi. Mäkään en ole hirveästi niin tuommoisen kermabroilerin ystävä, mutta itse kun tekee ja paistaa noin niin broilerin viipaleet ja pistää kermaa, niin kyllä siitä hyvää tulee. Katsotaan, että voi hitto taas, koirat ei uskalla tulla taaskaan sisään, kun vihreä koppis kynnyksellä, sama kuin lauantain. Voi helvetti. Erittäin hyvin kanssa, no se oli ensimmäinen vaihtoehto, joten oletan sen olevan realistinen.
Niin siis näähän on siinä järjestyksessä. Mä laitoin nämä jogurtti, rahkaa, mansikoita, suklaa. Mutta se on varmaan sitten, että miten äänestää, niin vaihtuuko se järjestys. Mä en tästä näe sitä. Mulla on vaan tämä alkuperäinen. Mutta enhän mä vielä sanonut, että sähän voit olla oikeassa erittäin hyvin sanottu. Mä vaan mietin tässä niin kuin ajatusmallina. Niin tarkoitit yksi vaihtoehdosta, joo. Mutta enemmän, sähän saatat olla ihan hyvin oikeassa. Ei sitä voi tässä vaiheessa tietää. Mullahan periaatteessa semmoinen vaihtoehto voisi olla, jos mä taktikoisin, mä voisin vaihtaa tuon jälkiruoan. Mutta mä käyn nyt laittamassa sen kippoon, ettei tämmöistä vaihtoehtoa ole. Mutta tuolla äänestykseen sinänsä ei ole vaikutusta. Mä olin päättänyt sen aikaisemmin. Mutta voihan se olla, että mä valehtelen, mistä näitä tiedä. Toisaalta mä hyvin harvoin kyllä valehtelen. Joskus muistan väärin ja niin edespäin, mutta vetoudutaan tuon tekoälyn vastaukseen. Jos haluan miellyttää, niin saattaa puhua virheellistä tietoa. Voisi olla kyllä jo melkein. Pitäisikö tuohon jotain salattia laittaa lisää? Mitäs arvoisat katsojat sanotte? Onko tämä kelvollista? Missäs mä nyt näen sen? Siinä on perunaa ja sitten on broilerikermakastiketta ja sitten vähän salaattia. Toki eihän tämä maku sinne välity. Ilmainen kanavajäsenyys oikeassa vastauksesta, kun niitä ei pysty antamaan. Että se on niin kuin, jos joku lahjoittaa kanavajäsenyyden, se voi mennä kelle tahansa. Eli jos joku haluaa, voi lahjoittaa kanavajäsenyyden ja katsotaan, osuuko se erittäin hyvin sanotulle. Tässä muuten miettii näitä ruokailuita, niin mä loppujen lopuksi syön aika terveellisesti. Et niin kuin, siinä mielessä miettii, niin aika vähän mä syön semmoista niin sanottua roskaruokaa. Toki välillä maistuu, mutta... Eli toi tuli käytyä syömässä toi Hesburgerin se... Mikä niillä oli hampurilainen tarjouksessa, missä oli pekonia. Mä muistan, mikä sen nimi oli.
Laittakaa pari arviota vielä arviona jälkiruoasta. 8 arvausta on, vielä pari vuotta tulee, niin saisi oli 10. Tässä on kuitenkin 34 katsojaa, niin te ette halua olla aktiivisia. No, ei se toki pakollista, kyllähän tuosta nyt selkeä kuvio saa. Katja sanoi, että välillä voi syödä roskaruokaa, kun muuten vetää terveellistä. Joo, kyllä mä oon sitä mieltä. Sitä mieltä, joo. Mutta jos koko ajan vetää noita hampurilaisia, pizzoja ja kebabbeja, niin kyllä se ei hyvää tee. Ja just pahalta energiajuomat, niin kun niistä on tullut semmoinen, niin kun katsoo nuorempaa porukkaa, niin se on niiden aina se energiajuoma kädessä. Kun ulos lähtee, no varmaan sisälläkin. Se on kyllä, mun mielestä se on tulevaisuuden ongelma, toi energiajuomat, niiden aiheuttamat terveyshaitat. Katse sanoo, että se olisi itsensä kiduttamis, jos se ei koskaan saa nauttia. Joo, se on vähän mielenkiintoista tämä. Tuossa oltiin päiväkävelyllä, niin siinä tuli yksi semmoinen vanhempi mies istuu penkille ja kysyi, että saako hän pistää tupakaksi tässä. Niin mä sanoin, että laita mun puolesta, että itse on jo 30 vuotta sitten lopettanut tupakan polton, mutta ei se mua nyt haittaa, jos sä sen tupakan poltat. Hän pisti tupakan siinä palaamaan ja sitten me juteltiin siinä niitä näitä ja hän kertoi, että hän oli joskus 4 vuotta polttamatta, että hänellä oli syöpä oli paha ja niin edespäin. Mutta nykyisin hän polttaa edelleen tupakkaa, hän otti uudestaan ja sanoi, että nämä on näitä elämän nautintoja, kun kävelee, niin voi istua penkille tupakoimaan. Ja hänen syöpäänsä sille ei oikeastaan mitään merkitystä tupakoinnilla. Niin mä ymmärrän tämän täysin, että se on hänen elämänsä, jos hän kokee, että hän tarvitsee tupakkaa ja se on miellyttävää, niin pitäisikö hän kiduttaa itsensä, ettei polttaisi ja sitten ei olisi oikein niin elämässä mitään sisältöä. Hän oli iäkäs jo kuitenkin ja niin edespäin. Ja tämähän se on sama ruoka-aineiden kanssa. Jos haluaa syödä, niin syö. Eihän se käyttää pois sinänsä. Pistäkää nyt vielä pari ääntä, 8 ääntä vai jälkiruoasta, niin kyllä 10 pitäisi olla. Vai eikö äänestäminen kiinnosta? Tai jos se kiinnostaa, niin miksi se kiinnostaa? Tuomas Kela on mukana.
Tietysti lautanen tyhjäksi. No niin, alapeukkuja on 4. Äsken oli 2. Et hyvin mä osaan näitä kalastaa, näitä alapeukkuja. Eli yläpeukkujen määrä on kuitenkin aika merkittävä 17. Alapeukkuille sinänsä on merkitystä. Mä halusin vaan katsoa sen takia, kun tässä muutama henkilö ehkä pahoitti mielensä ja näin edespäin. Mutta ei siinä nyt mitään väliä. Mutta pistäkää nyt 2 ääntä vielä tuohon äänestykseen, niin näette mikä jälkiruoka on. Voimme toki syödä sen ilmankin, ettei tarvitse tähän sitä laittaa, mutta tai en tiedä, jos mä jatkan lähetyksen, tulohan se tuossa syötyy ohi menneen kuitenkin, eikä sillä mitään merkitystä. Oho. Nämä on vähän semmoisia lähetyksiä, että aika vähän on merkitystä loppupeleissä yhtään millään. Kunhan tässä höpötellään puolin ja toisin. Toki nyt tämä mun osalta tämä on tämmöistä suullista ja teidän osalta lähinnä kirjoittamusta. Näinhän se menee. Multilähetykset on mun osalta täysin loppu, en tule niitä enää tekemään. Ne ei oikein ole mulle hyviä. Mutta onneksi niille on omat lähettäjänsä ja katselukuntansa. Joo, mä kysyin siltä tekoälyt siitä hommasta, kun oli tämä henkivakuutus, kun siinä oli, että jos ottaa henkivakuutuksen, se oli 17 € kuussa ja korvaussumma on 200 000. Selitäpä Katja, mikä logiikka on siinä. Eli jos 30 ottaa henkivakuutuksen ja korvaussumma on 200 000 ja henkivakuutus on kuukaudessa 17,90, niin eihän se kata sitä henkivakuutuksen summaa mitenkään. Niin osaatko oivaltaa sen logiikan? Ja mun piti kysyä se tekoälyltä ja kohta kerron vastauksen, mutta 10 ääntä tuli, niin nyt katsomme sitten, mitä täältä otetaan. Eli rahkaa oli 40%, 30% mansikoita, suklaata 20%. Ja nyt tulee todellinen vastaus täältä. Hiipii. Hiipii. Onko vielä jännät paikat? Tässä me voidaan ehkä sulkea pois esimerkiksi tämä suklaa, tai sitten sitä täytyisi olla aika paljon. Jogurtti vielä olisi mahdollista, mutta ei ole jogurttia. Tämä on mansikoita. Erittäin hyvin sanottu. Sanoi erittäin hyvin. Mansikoita. Nämähän on siis Epson ja mansikoita, eihän Suomessa vielä mansikat ole paljon. Katesat ei kata, mutta se ei todennäköistä, mutta katsotaan, mitä sun ikäisen maksaa. Jos katsoo sun ikäinen ihan pikkusummilla kuukauden. Joo, mä katoin Katja, niin sehän on eläkeyhtiön huijaus mun ikäiselle. Toki se on mun mielestä sitä 30-senkin, kun mä kerron, mikä se ansaita logiikka on siinä. Eli miten eläkeyhtiö voi myydä henkivakuutusta alle 17,90 hintaa kuukaudessa ja korvaussumma on 200 000, niin mihin se perustuu se ansaita logiikka? Koska eihän siitä kerro, jos vaikka 60, niin eihän siitä kerro kuin varmaan 10 000 kokonaisuutena. Nämä on hyviä, nämä epsonilaisia, tosi maukkaita, ei ole vetisiä. Hyvä sattuma käynyt. Ei enää ostettu kaupasta, mutta
Nämä on ostettu Tesoman Westeristä, eli tästä K-kaupasta. Ja se on kyllä hyvä kauppa tuossa Tesomalla. Se on parempi kuin se S-kauppa. Toki S-kaupastakin saa jotain, mutta Tesoman Westerin K-kauppa, niin siellä on kyllä hyviä tuotteita. Eiku hetkinen enää, mutta ei ole sieltä. Mä kehuin, onko näissä sieltä? Mietitään hetki. Ainakin sitten tuli jäätelöt haettu, mutta oliko se eri päivä? Kyllä nämä taitaa olla Tesoman Westeristä. Siellä tuli käytyä 2 kertaa. Kun mä mitään oikein muuta välipysäkkiä keksi siinä. Joo, kyllä nämä siitä oli. Se on kyllä hyvä kauppa. Siihen kannattaa ajaa vähän kauempaakin, että on hyvä. Katja saa aina erikoista kotimaista mansikkaa, pitää aina pysyä, että syö vain muutaman päivässä. Joo, mutta niitähän tulee vasta sen juhannuksen jälkeen. Ja nyt vielä olekaan. Joo, arvasit kyllä. Oikein, erittäin hyvin. Mansikoita tuli. Ja jos laskee tämän aterian hintaa, niin tämähän ei kovin kallis ollut. Broileri, no kermapurkki tietysti maksoi, ja mansikoit ja muuta, ja tässä on useammaksi päiväksi ruokaa, niin, tai useampaa syömiskertaa, niin ei ole kyllä kallis. Tämmöisiä pikku juttu. Mun mielestä nämä mansikat on hyvä jälkiruokana. Hyvät vitamiinit, hyvän vakuisia ja näyttääkin hyvältä. Lähetä palautetta Googleen. No en lähetä. Tästä tulee ihme tämmöisiä juttuja koko ajan. Tietokone vähän päivittynyt taas ja halutaan olla näin aktiivinen tämä tietokone joka asiassa. Tänään muuten lähetys toiminut ihan hyvin, kun mä oon pistänyt tuon puhelimen kautta tämän nettiyhteyden. Tuo Elisan ei oikein hyvin toimittaa. Huomenta vaan Harri Lyyrä tai päivää. Ääni käheänä Harrilla ja tänään jatkuu kello 8 Stadikan aukiolla. Okei. Onko Suomi-paita päällä? Toi on vähän epäedullinen päivä kyllä juhliin maanantai, mutta hyväksytään se. Katja, jos olet itselle DNA, niin toimii. Pitäisikö miettiä se moi, se olisi halvempi. Mutta moissahan on se automaattivelotus. Mutta onko siinä muuten merkitystä? Kun jos ajattelee sitä, että se moi on automaatti, onhan nämä muutkin puhelinlaskut, niin eihän siinä ole semmoista, että hyväksynty vai eikö hyväksy. Kyllä ne tulee aina hyväksytty, jos meinaa käyttää. Katja, sä olet samassa verkossa. Joo, niin on. Elisalo Saunalahti tai mikä se nyt on nykyisin. Tuossahan toi Elisa nyt rupesi pelleilemään tämän MTV3 kanssa ja moni ei nähnyt näitä kisoja, mutta
Mä näin nämä kisat, kun mä telkkarista selasin tuossa napista alaspäin, niin sieltä tulee Viaplay. Eli sieltä telkkarin Viaplaysta näkyy ilmaiseksi muutama. Siinä Viaplay-sovelluksella ei näy, mutta tuossa telkkarissa on tuo Viaplay-kanava. Siellä 20 jälkeen jossain siellä, niin sieltä löytyi toi. Palmu on DNA omistama. Eiku Moi on DNA omistama. Mä katsoin, että Moi ole DNA omistaja, mutta siellä olikin, että Moi on DNA omistaja. Nämä on näitä. Joo. Kai te saat Elisa mahdollisesti se Viaplay ilmaiseksi, kun Maikkari perseili. No ei se Viaplaysta ei kyllä näkynyt noita pelit, olisi pitänyt maksaa. Eli se oli toi telkkarin kanava, se on ollut ennen joka, ja ei se ole uusi juttu. Eli toihan tuli keväällä joskus toi Viaplay tuohon telkkariin niin kuin ilmaiskanavana. Että sieltä pystyy katsoa jotain, mutta toi päämatsi ei sieltä näkynyt, vaan se olisi pitänyt maksullinen olla. Eli ei se Elisa niin kuin siinä mielessä mahdollistunut. Eli toi Kanada-Norja näkyy sieltä ilmaiseksi, mutta pääottelu ei näkynyt. Eli siinä olisi maksullinen, pitää olla se MTV Plussa. Ja Viaplay se ei näkynyt, mä yritin katsoa, mutta ei. Kate Maikkarihan nyt meinasi jotain, että heidän kaikki kanavat tosiaan maksullisia. Harjoitus Esa Pulliaisen menetys suuri Rautanko musiikille ikävä ja yöstä voi pari yhteistä keikkaa tanssilla oltiin läppäämässä. Joo, se kuoli, se oli pitkään sairas kyllä, että siinä oli joku, ilmeisesti joku syöpä vai muu, mutta on pelkkää arvailua. Kysytään tekoille, että tietääkö se. Pani muuten närästää noin mansikat. Mitä tautia Esa Pulliainen sairastui ennen kuin hän kuoli? Esa Pulliaisen tarkkaa diagnoosia ei ole julkisuudessa kerrottu. Lähiomaisten tiedotteen mukaan hän menehtyi toukokuussa 2026 pitkän sairauden uuvuttamana. Jossain oli arvailuja siitä sairaudesta jossain lehdessä kyllä. Julkisuudessa ja lehdissä liikkui arvailuja syövästä, sillä Esa Pulliaisen ulkonäkö muuttui viimeisinä vuosina huomattavasti. Hän laihtui ja ajoi hiuksensa kaljuksi. Minkäänlaista diagnoosia ei kuitenkaan koskaan vahvistettu, sillä Pulliainen halusi pitää terveystietonsa yksityisenä asiana. Joo, eli siis syövästä oli epäilyt, mutta ei varmuutta ollut, hän ei kertonut sitä. No niin, tippuhan se sieltä, loistava. Loistava, nyt täytyy nostaa pois, tuossa on valkoinen matto ja oi, tippuhan se sieltä, jotenkin tämä on niin tyypillistä. Mä arvasin, että se voisi siitä tippua, mutta mä ajattelin, että ei se nyt tipu, kun mä paljon liikun, mutta tippuhan se. Se on kyllä hauskaa monesti, tässä on semmoinen juttu, että miettii näitä jo tosiaan, että miettii, että laittaa jonkun lautasen johonkin, että se on niin kuin riskipaikka ja sitten se loppupeleissä sitten se korreloituu siinä, se on tosiaankin. Vai erittäin hyvä, mitä se sotkee, niin mitä ei sotkisi. Tuossa on vielä tuo mansikkakippokin, niin pysyisikö se tuossa nyt? Se ei ole niin riskialtis kuin tuo toinen oli. Mä jätin sen pikkasen reunaan, mä ajattelin, että kyllä se tässä pysyy, mutta kun mä siirsin tuon puhelimen paikkaan, niin se puhelin tökkäsi sen. Virheiden määrä on vakio kyllä.
Ja muistakaahan nyt yläpeukut, saadaan se 20 yläpeukkua, mikä mun mielestä 3 tunnin lähetyksellä olisi jo kohtuullinen määrä. Ja aihepiirit on tänään ollut hyvinkin vapaat, kyllä voisi sanoa. Mutta perusajatuksena ei tiedetä eikä osata, se ei ole siitä mihinkään muuta. Joo, tänään voisi kyllä vähän ottaa aurinkoakin kyllä. Tänään paistaa. Tuossa oli joku vitsikin. Mitenhän se nyt meni? Hetkinen, että mä ihan päin helvettiin kerro sitä. Niin, oliko se niin, että turkulainen meni baariin? Jostain syystä ne on aina turkulaisia nämä vitsit. Turkulainen meni baariin ulkomailla ja sitten se jutteli siinä vieresistuvan kanssa ja se vieresistuva sanoi, että minun nimi on Neil Armstrong. Ja turkulainen kysyi, että joo, mitä se tarkoittaa, niin se sanoi se Neil Armstrong, että mä oon ollut 2 kertaa kuussa. Niin turkulainen sanoi, että niin joo, ja mä olin eilen koko päivän auringossa. Vitsi oli typerä ja huono kertoja, mutta noin pääpiirteet. Katja sanoi, että tämä meni just pilveen, on synkät pilvet. Yrittäjä hyvin sanottu, että nyt päivän aksaittaa auki pari olutta. No mitäs, etkö sä käynyt rehveillä erittäin hyvin sanottu? Eikö sulla ollut semmoista tuossa hommaa välissä? Rehvihomma. On noin raskaita tuommoiset reffihommat. Onneksi ei enää joudu sellaista näkemään, että kyllä. Tuntemattomien ihmisten kanssa rehvailemaan, niin ei saatana sentään. Ja miettii sitä, kun nuo ihmiset vielä tutustuu jossain Tindereissä ja tämmöisessä Facebookissa muuta, niin se on ajatuksenakin ihan kamala. Kyllä tästä iästä on jotain hyötyä ja muuta, ettei tarvitse tommosia miettiä. Jotkut naisethan käy niinku rehveillä, ne käy syömässä ja muuta, ja mä en oikein tiedä. En osaa sanoa. Ehkä mä olen liian vanha tollasen. Kyllä entisaikana oli silleen, että mentiin baariin ja siellä otettiin vähän ja sitten juteltiin ja sitten tapahtui mitä tapahtui. Että ei sielläkään niin varsinaisesti menty rehveille tai tämmöiseen. Mutta sitten siinä oli käyty jo läpi se ensimmäiset tapaamisjutut ja sitten jatkossa miettiä, että lähdekö tänään tai jotain muuta. Mutta se, että niin mennään etukäteen sovitaan rehveitä tuntematta ja näkemättä, niin kyllä se tuntuu vähän. Tuntuu aika hurjalta, en tiedä. Katja tutustui ukkoon netin kautta. No siihen aikaan oli eri palstat, ei ollut mitään Tindereitä. Mutta onko siinä mitään käytännön eroa siinä, että sama mikä palsta se on, jos niin ajatus on sama. Koska jos me niin kuin netissä miettii, ihminen tutustuu, niin siellä kirjoitetaan netissä mitä sattuu. Tässäkin on muutama, jotka on tämmöisiä vähän kiukkuisia, niin voi olla oikeassa elämässä ne on hyvinkin sympaattisia ja tämmöisiä, että ei voi tietää. Ja sitten ihminen voi sitten itsensä muuttaa netissä ja niin edespäin, että on siinä omalla tavallaan ne ensin leffit voi olla kyllä, ei välttämättä johda alttarille. Ja jos sitten tietysti siinä on se, että no ennen saiko ihmiset tutustu pienissä kylissä ja kaupungeissa, eli siellä katseita vaihdettiin ja niin edespäin. Ja jotenkin se oli mun mielestä se luonnollinen tapa. Mutta toki se rajaa paljon sitä partneria, jos asut pienessä kylässä, missä on 2000 asukasta, ja sitten sä etsit puolisoa, niin se on aika niin kuin sanotaanko rajallinen se määrä, mitä sulla on vaihtoehtona. Et isommassa
isommassa populaatiossa tietysti vaihtelevuus on parempi, mutta paraneeko se itse lopputulos? Eli monissa pikkukyläissä nämä parisuhteet kestää koko eliniän. Isoissa kaupungeissa se on vähän sitten haastavampi. Katja sanoi, että olihan siellä kaikenlaista. Niin, ja Katja, se tiukka kysymys. Oletko varma, että teit oikean valinnan? Sitä ei tiedä, että onko sitten ollut niin eri vaihtoehdosta vähiten huono vai onko se ollut paras valinta. Että se on vähän haastavaa. Mutta onhan se netti, niin kuin miettii sillä tavalla, kun on näitä keskustelujuttuja ja muita, niin täällä näkee ihmisiä, jotka tutustuu ja se on ihan ok. Mia sanoi, että ei Tinderi. Mikäs Mia siinä on vikana? Saat potentiaalin Tinder-iässä. Vai käyttääkö nuo ihmiset Tinderiä vielä? En mä tiedä kyllä. Ai Katja tuli ja sitä treffejä käyty, oli toimari, rallikuski ynnä muuta. Ei ole yhtään lentokapteenia tai lääkäriä. Harjoitusta eilen loppui kesken kampin äärellä kuohuviinipyllot 200 minuuttia 295 kappale. Oho. Ja tänään niitä menee sitten vielä, mutta en tiedä, saako ne lisää tälle päivälle. Mialla on huonoja kokemuksia ollut Tinderistä. Joo. En tiedä, en ole koskaan kokenut tarvetta, enkä käyttäisi vaikka olisi mikä tilanne. Ei ole mun juttuja tuollaiset ollenkaan. Tehän voitte ajatella sen sillä tavalla, kun te menette, tutustutte johonkin ihmiseen. Jos joku ihminen juttelee teidän kanssa ja on tekemisissä, ja se tulee uudestaankin, ja niin edespäin, niin silloin se ymmärrät sen, vaikka sä oot miten pöljä, niin se toinen hyväksyy sen pöljyyden. Mutta tuo Tinderissä ja muissa, niin siellä tehdään feikkiprofiileja ja kerrotaan kaikki valhetta, niin se ei ole sama asia. Eli ne huonot piirteet voi tulla sitten vähän myöhemmin esille, tai se muu status siinä. Toki eihän se 100% varmaan noinkaan ole, mutta aika useasti niin ihmiset, kun takaa livenä ja katseita vaihtaa ja puhuu, niin siinä näkee sitten, mitkä ihmiset tulee jollain asteella toimeen. Mutta se, että mennään johonkin reffeille istua ja juodaan kahvia, niin sehän ei kyllä kerro mitään. Katja, sä oot ennen ei niin huijattu, se näki esitapaamisessa, on niin edes käynyt. Tinderissä voi nykyään kusettaa, miten huvittaa. Niinhän se on. Sitä mä tarkoitin just, että monesti ihmisen niin kuin ensikatseesta, jos sä näet livenä, niin sä näet vähän, että jos sä mietitään netissäkin, että joku on taas kusipää ja muuta, kun sä näet sen livenä ja puhut pari sanaa, niin sä huomaat, että eihän se olekaan. Ja sitten taas joku täällä oikein lipevä ja kiltti, niin sitten sä huomaat, kun näet oikeasti, että se on aika salamyhkäinen ja semmoinen omituinen katse. Eli kyllä nämä paistaa läpi sitten reaalelämässä. Mia, sä oot niin perunnari, niin on käynyt, miehen todellinen paljastui. Mutta mites Mia toistepäin, onko sinun todellinen luonne myöskin paljastunut jollekin miehelle, että näitä ei voi tietää. Eli kyllä Tinderissä niin keskustellaan vähän niin kuin anonyyminä kaiken kaikkiaan, vaikka siellä kerrotaankin paljon. Harri Lyörä sanoi, että jos haluaa pariutua, niin livenä aina, ei mitään nettisovelluksia livenä. Sä olet aina rento itsesi kaikki ne vikoineen. Ei välttämättä Harri Lyö rento, eli kyllähän sitä voi olla sellainen puupökkelö, myöskin niin kuin Pirkka-Pekka Peteliuksessa, kun ne esittää sen lauluesityksen siellä suvijuhlissa, niin kyllähän sitä voi livenä olla mies semmoinenkin, mutta sulla on oikein nainen, niin se hyväksyy sen pökkelyyden niin sanotusti. Eli näin se menee. Mutta sitten jos sä menet niin nettireffeille ja on tapaaminen jossain ja sitten sä menet sinne puupökkelöön, niin sehän ei toimi ollenkaan ehkä. Mutta normielämässä se voi toimia, että nainen voi katsoa, että toi on vähän tämmöinen jäykkä juntti, mutta muuten ok. Mia sanoo, että kyllä on. niin. Näin se on. Mutta yksi asia, mitä mä ihmittelen suuresti, sanotaan tämä nyt vielä tähän.
Tehän voitte sanoa, oletteko samaa mieltä, kun eihän mä mistään ymmärrä muutenkaan, niin oletteko samaa mieltä. Mutta mä monesti ihmettelen, kun ihminen on yksin. Se etsii kovasti seuraa. Eli se käy paljon paikoissa ja on seuraa ja muuta. Sitten kun se saa jonkun siihen vierelleen pysähtymään, niin ensimmäinen homma on 2 viikon päästä pitää kavereiden kanssa lähteä laivalle. Eli niin kuin periaatteessa ihmiset etsii itselleen parisuhdetta, ja sitten kun se parisuhde siihen tulee, niin ensimmäisiä hommia on lähteä kavereiden kanssa viihtelemään tai jotain muuta vastaavaa. Tätä mä oon ihmetellyt niin kuin oikeasti. Mä en oikein saa siihen mitään otetta, että miksi näin. Eli jos hirveästi haetaan parisuhdetta ja sitten kun se löytyy, niin ei mene kauan, kun pitää kavereiden kanssa lähteä laivalle ja sitten yleensä karjutuu ne parisuhteet. Katseet Harrin kanssa nähty, molemmat on sitä, mitä ollaan, ei sitä mitään. Harri Lyyrä sanoo, että nyt on lähtevä pari korjaavaa, juhlat jatkuko ja koska mä voin. Sähän olit raitis mies, Harri Lyyrä. Mitäs nyt, onko tämä kiekkojuhla mennyt överiksi? No onneksi Harri Lyyrä, minä olen tehnyt muutoksen tai päätöksen, että en ota alkoholia, niin pysytään balanssi kasassa kuitenkin. Harri Lyyrä sanoi, että just näin, joo. Joo, kyllä tämä netti on, tämä vääristää monella tavalla, se vääristää katsojat ja videoiden tekijät ja muut, että se vaan on näin. Harri Lyyrä sanoi, että voihan sitä kerran, koska maailmanmestaruus, okei. Joo, en toki tuomitse, siitä ei ole kyse, mutta mä mietin vaan, että muistinko mä oikein, että sä olit raittis mies, mutta poikkeus on vahvistaa säännön tietysti, voisin näinkin ajatella. Niin, en osaa sanoa, mikä mulla sitten olisi semmoinen, että pitäisi juhlia. Mä en ole koskaan oikein alkoholilla juhlinut enkä surru, että kumpikaan ei ole mun juttu ollut. Mä olen oikeastaan juonut alkoholin viihteen takia. En ole sen takia, että olisi surua tai olisi iloa. En ole koskaan näin. Toki on silloin 95 ollut ravintolassa, kun oli tämä Suomi voitti tämän ensimmäisen maailmanmestaruuden, mutta en mä nyt sieltä sen takia juonut, että tuli se maailmanmestaruus. Mä olin muutenkin siellä ottamassa olutta, että se on näin. Sama nämä juhannukset ja muut ei ole mitään pakkotarvetta mun niihin. Mä oon aika vähissä juhannusjuhlissa loppupeleissä ollut, että nuorempana tuli ehkä Mustikkamaalla oltua ja Mustikkamaalla ja Raumanmeren juhannuksesta on joskus ollut, mutta mä en ole siinä ottanut alkoholia. Ja sitten muutaman kerran Pohjanmaalla on tullut otettua juhannuksia, mutta kyllä aika vähissä on muuten nämä juhannusjuhlat. Mustikkamaalla joskus aikoinaan, mutta siitä on kyllä valovuosi aikaa. Harliosta otan hyvin harvoin, nyt menee pari päivää, mutta sitten loppuu taas. Okei. Joo. Mikähän se oli muuten aikoinaan? Siellähän tuli otettu juhannuksen nuorena joskus tuolla Vantaan kaupungin leirintäalueella. Olisiko se ollut Kukonnotko? Voiko olla, vai onko se Lohjalla toi Kukonnotko tai joku semmoinen paikka. Siellä on, no Vantaan kaupungin näillä leirintäalueilla on pari kertaa on juhannusta vietetty hieman humaltuneena. Tuo Kukonnotkossa sitten tuli vähän niin kuin jo nuorena ensimmäisiä kertoja testattu ja sitten se oli sitä oksentamista koko ilta. Mutta olikohan se Kukonnotko? En ole kyllä varma. Siitä on niin paljon aikaa. Miettikää, siitä on tosi paljon aikaa. Katsotaan. Kukonnotko leirikeskus Heinolassa. Ei se kyllä toi ollut. Tai voisi olla kyllä toisaalta. Ei ole. Jotenkin en muista. On se perhana. Kukonnotko leirikeskus Heinola. Senpä olisi muistanut sitä.
Leirikeskus Metsäpirtti, Turuniementie, lasten kesäleirit, Luhtaarannan leirikeskus ei sano mitä, Luukin leirikeskus. Toi oli varmaan se toinen, toi Luukin leirikeskus. Mutta se, että Kukonotko oli tuolla Heinolassa, en pääs muistaa. Katja, sä oot saa sitä viinaakin ottaa silloin täällä. Joo, totta kai. Katsotaan vielä tuosta. Minkä vitun takia sä laittoi joku paikat, ei näytä mitään. Hausjärvellä on Vantaan karavani, joo. Vantaan alueella ei perinteistä kunnon. Enhän mä sanonut, että Vantaan leirintäalueet. En mä laittanut missään, että Vantaan alueella. Vantaan kaupungin leirintäalueet. Tätä kaupungin ulkopuolella. Tässä toi Google oletti, että mä halusin joo. Eli tässä nyt tuli Vantaan alueet, Porkkalanniemi ja Urkoilualue Kirkkonummella. Sitten lukee, että Vantaan kaupungin alueella on omia ulkoilualueita. Äsken just se kertoi, että Vantaan kaupungilla ei ole näitä. Niin. Kukonotko Heinolassa, se on varmaan se. Sitten on Palajärvi Vihdissä. Tuolla mä oon muuten käynyt ja siihen meni yksi juhannus tuossa. Palajärvi Vihdissä, katsotaanpas se. Mä muistan, että sinne piti mennä jotain tietä, olisiko ollut Porin tie tai joku tämmöinen, niin se on jäänyt mulle mieleen. Piti kävellä niin hemmetisti, kun bussilla meni. Sitten tulee Palojärvi, vaikka mä laitoin Palajärvi. Nyt se on sitten Palojärvi nimellä. Toi on väärin toinkin. Google on tänään sekoilu. Toi Palojärvi on tuossa niinku Veikkolasta ylöspäin. Palojärvi. Toi se varmaan on, joo. Siinä meni tuommoinen joki vieressä ja sitten tuossa oli se leirintäalue. Toi se varmaan on sitten. Mutta ei tässä varmaan enää sitä samaa paikkaa kyllä ole. Siitä on niin paljon aikaa. Voi olla näin, en tiedä. Talholla meni Espoo ulkoilijoille. Katsotaan vielä Kukonotko. Tulisiko sieltä mitään? No niin. Se näyttäisi olevan vielä toiminnassa. Joo, Lusin suoran jälkeen Kukonotko leirikeskus, kyllä. Katja, sä oli Vantaan ennen Jörssissäkin Inkoossa, siellä isällä oli vene. Joo, ja mä en muista mikä semmoinen paikka on, mihin piti mennä veneellä, se oli saaressa, siellä oli joku talo, mutta yhtään en muista. Se oli Vantaan aluetta joskus. Vantaan nuorille oli semmoinen niin kuin leiripaikka oli jossain, mutta se oli
En kyllä muista, siitä on niin paljon aikaa. Ja silloin tuli eka humala otettua se leirintalo. No mä aikaisemminkin toki se tikkuviinalla ottanut humalan, mutta siellä tuli otettua siellä leirikeskuksessa. En muista, se oli varmaan joku, olisiko ollut Espoo tai Kirkkonummella saattoi olla. Ja sitten Vantaalla oli myöskin kalastuspaikka, oli siinä jossain Kirkkonummen kupeessa, olisiko ollut Porkkala tai jotain. Ja siellä tuli joskus muutama lahna käyty ongittua, se oli Vantaan aluetta. Että onhan Vantaalla ollut näitä paikkoja, mutta ei niitä varmaan enää ole. Tuo Kukonnot, kun mä nyt muistan nimestä, mutta Mutta niin, ne maailma muuttuu siihen aikaan, kun mäkin olen ollut sen ikäinen, niin en mä ole tämmöisiä Heinoloita ja tämmöisiä siinä mielessä osannut muistella, että kun maailma on erilainen siinä. Vanhemmiten se on tullut reissattua niin paljon, niin nämä jää paremmin mieleen nämä, mutta nuorena ei ne ollut tärkeitä. Jos te meinaatte, kun nuorena lähti tuommoiseen mökki viikonloppuun, niin ei se ollut tärkeää, missä se mökki oli. Tärkeämpää oli, mitä siellä mökillä tuli tehtyä. Näin se vaan on. Joo. Joo, Porkkala, Rantakaa, Kirkkonumen kunnan Vantaankaan Vuokossa sekä lisäksi Uudenmaan vielä. Joo, Tuomaa on varmaan Porkkalassa ollut onkimassa lahnoja. Mun täytyy putsata tätä konekin, tää on niin pölyinen ja likainen. Se on varmaan seuraava projekti tästä tänään. Ruokailut on syöty ja sitten fundeerataan, miten tämä päivä tästä jatkuu. Mutta periaatteessa 3,5 tuntia vedetty menemään. Eikö tämä nyt olla riittää jo? Tässä on juteltu kaiken näköistä. Mieltä on pahoitettu ja muutenkin. Mutta muistakaahan te arvostat mielensä pahoittajat, että se on vain hetkellinen tila. Ei kannata näitä jäädä miettiä. Maailmassa on paljon tärkeämpiäkin asioita kuin joku runnarin lähetys. Että nämä on tämmöistä niin sanotusti turhan päivästä lässyttämistä nämä lähetykset. Mutta joo, tämmöisiäkin pitää varmaan olla ja kiitos kaikille ja hyvin mukavaa päivänjatkoa. Ja palataan taas asiaan. Kai te saat muistaa vetästä koneen pohjassa, jos läppärikysymys. Joo, tämä on läppäri tämä. Mutta ei tämä ole kyllä likainen, tämä on mulla niin paljon liikenteessä, mutta tämä on tästä päältä, kun mä avaan tämän, niin tämä on likainen. Mutta annetaan vähän rättiä tälle. Ja tietysti umpirädällä rätillä, eikö vaan? No joo, mä otan virrat pois kuitenkin. Mutta joo, kiitos kaikille ja kivaa alkanutta viikkoa.